40. Suurajoen juhlavuosi oli aktivoinut myös 500 vuosimalleja 65 tai vanhempaa autoa Thousand Lakes veteraaniralliin. Kaksipäiväinen kilpailu vei ajajat Jyväskylästä Mikkeliin ja takaisin. Matkalla oli 8 ET:tä eli erikoistehtävää. Kuvamme tulevat viimeiseltä noin 700 metrin mittaiselta mäkikokeelta Lievestuoreen laitamilta. Kaiken kaikkiaan matkaa kertyi 400 kilometriä, joista 10 oli juuri näitä erikoistehtäviä. Suurin osa autoista oli Suomesta, Ruotsista mukana oli 12 autokuntaa, Virosta 2, Iso-Britanniasta ja Norjasta 1, eikä tämäkään Pikes Peak-tyyppinen nousu hyödyttänyt näitä autovanhuksia. Onni Vilkas, numerolla 40 liikkeellä tässä tämänvuotisessa veteraanirallissa. Onko tässä numerossa jotain taikaa? Sikäli taikaa, kun minä aloitin Jyväskylän Suurajoen, niin minä olin täyttänyt silloin 40. Ja nyt on 40-vuotiskisa, niin siinä on niin kuin 240 samanaikaisesti. Kuinka hyvin tämä vastasi vauhdiltaan ja olosuhteiltaan noita aikoja? Kyllä tämä aika mukava oli ja oikein hyvä, että tämmöinen on järjestetty. Siihen mielestä oli oikein, tämä on oikein tulevaisuuden homma. Kuinka tarkkaan tämä tällä kertaa alla oleva Vekotin vastaa niitä 25 vuoden takaisia laitteita? No hyvin lähelle, että en nyt voi muistaa ihan miltä se ihan tarkkaan tuntuu, mutta mä sanon hyvin lähelle on sama, että näihin saa yllättävän hyvin vielä tavaraa Englantiin. Miten ajo, sinäkin olet pitänyt muutaman vuoden tässä autoilussa ilmeisesti taukoa, miten näinkin vauhdikas meno nyt istuu yhtäkkiä? No ei kai se, ei semmoinen taito lähde pois niin yhtäkkiä, että kyllä se pysyy näköjään aika pitkään. Sinulla on 4 voittoa Jyväskylästä, joista 3 tuli 60-luvun puolivälissä peräkkäin. Mitä tuollaista päällimmäisenä on mielessä noista ajoista? No ei, tietysti tämä toi aika kivoja mieliä mukaan, on niin tuttuja vanhoja ruotsalaisia kilpailijoita ja hyviä kavereita mukana. Ja tosi reitti on saanut olla enemmän Jyväskylän tyyppinen, että ajettiin vähän tämmöisiä pelleilypätkiä, niin voi sanoa. Sanotaan ensi vuonna, niin tänne on varmaan Englannista tulossa kymmeniä, ellei enemmän satojakin autoja, koska Pirelli maratoniin ilmoittautui tänä vuonna tuhansia autoja, että innostus on huima tuolla Keski-Euroopassa. Timo Mäkinen ja Pekka Keskitalo voittivat yleiskilpailun, toisena olivat Pentti Sinkkilä ja Risto Heinonen 544 ja kolmantena Ruotsin Roland Bergsten ja Kjell Åke Holm Amazonilla. Rallin lähtöön on aikaa jokunen minuutti ja jyväskyläläisyleisöllä on mainio tilaisuus tutustua ohjastaja suosikkeihinsa ja heidän rallitykkeihinsä Vapaudenkadun laitamilla, johon nämä autot ovat pysäköitynä ennen tätä kunnialähtöä, joka lähtee liikkeelle MM-rallin kunnialle sopivasti Jyväskylän kunnallistalon edustalta. Ja kyseessähän on tosiaan 40. juhlaralli. Jyväskylän Suurajota ajetaan 40. kerran ja yleisöä täällä lähtöpaikallakin on melkoisen mukavasti. Suurin osa todellakin on varmaan tuolla Harjun erikoiskokeen laitamilla. Nämä suurajot sotkevat Jyväskylän katuelämän melkoisen täydellisesti muutaman päivän ajaksi, mutta vastapainoksi jyväskyläläiset saavat sitten turistidollaria. Sitä virtaa tänne mukavasti monista maista. Tiimit ovat lukuisina liikkeellä sekä yleisöäkin tuolta ulkomailta on tullut melkoisen verran. Ja tästä kun tämä kunnialähtö on suoritettu, on sitten kilpailuilla 9 minuuttia aikaa siirtyä tuonne Harjun erikoiskokeen lähtöön. Ja EK1 Harju on sitten Jyväskylän Suurajoen avauserikoiskoe ja Mikael Eriksson, viime vuoden rallin voittaja. Tällä hetkellä rallin maailmanmestaruussarjan viitonen on tällä hetkellä jo liikkeellä. Toyotalla on numerolla 1. Kartan lukijanaan Claes Bilstam ja pari on ruotsalainen, kuten jo nimistäkin voimme päätellä. EK1 on Hannu Mikkolan ja Markku Alenin mukaan näyttävä avaus tässä kaupungin keskustassa. Sateella tosin hyvin hankala.
Näin tätä mieltä on ainakin Markku Alén ennakkotietojen mukaan ja toteaa, että täällä saattaa tulla virheitä, kun ei ole vielä varsinaisesti lämmennyt ajohommaa. Tässä kuitenkin Mikael Eriksson, joka on vaihtanut viimevuotisen Mitsubishinsä Toyotaan, syöksyy komeasti Harjun laella, kiertelee tätä näkötornirakennusta, laskeutuakseen sitten tuosta urheilukentän vierustaa alas. Ja 49-50 sekuntia nyt tulee täyteen tuon urheilukentän luo. Siinä teille hyvät katsojat mainio vertailukohta, kun sorapätkä alkaa. Eli tämä Harjun erikoiskoe muodostuu sekä asfaltti- että sorapinnoista. Eriksson on 30-vuotias kuljettaja, Uumajasta kotoisin ja todellakin viime vuoden ykkönen. Ja hänellä on tätä ennen takanaan 31 maailmanmestaruusrallia. 30 maailmanmestaruusrallia ja tämä on 31. Ruotsalaistallipäällikkö Uwe Andersson on halunnut ottaa maanmiehensä omaan tallinsa ajamaan ja näin ruotsalaiskuljettaja sitten kuljettelee Toyotaa, joka on varsin tehokas auto ja epävarmuustekijät ovat tästä autosta pikkuhiljaa häipyneet pois, kun Uwe Andersson ja tehtaan kilpailuosasto ovat saaneet sitä rauhassa kehitellä. Sää täällä Harjulla on todellakin hyvin sateinen. Ja sora-asfalttiyhdistelmä tekee tästä erikoiskokeesta erittäin salakavalan. Kadun rotvallit, erilaiset sähköpaalut ja muut kaupungissa luonnollisena olevat esteet saattavat tulla hyvinkin yllättäen liian lähelle, jos tällä Harjun räväkällä avaus ykkös-EK:lla heittäytyy liian huolimattomaksi. Siinä mukava sivuluisu, joka Eriksson hyvin hallitsee ja Klaas Bilsta kakkosohjaajan paikalla takoo nuotteja. Ja näin sitten on mies maalissa 2.10. Siinä meille hyvä vertailuaika. No, että alussa ei oikein mennyt hyvin, mutta 2.10 aika oli hänestä tyydyttävä kuitenkin. Ja näin on liikkeellä sitten jo Juha Kankkunen ja Juha Piironen kartanlukijalla numerolla 2. Ajokkina Lancia Delta Integrale ja siitä 16-venttiilisellä moottorilla varustettu versio. Torinolaistehtaan tuote on suomalaiskuljettajien käsissä mennyt todella mukavasti ja Juha Kankkunen ajaa mainiosti ja Juha Piironen tuttuun tyyliin lukee laukaalaiselle maanviljelijälle, keskisuomalaisten ja koko Suomen ikiomalle suosikille, kovasti rakastamalle kuljettajalle vuoren varmasti nuotteja. Juha Kankkunenhan ajoi viime vuonna vielä Toyotan tallitiimissä, mutta vaihtoi täksi vuodeksi Lancialle. Ja tiedot kertovat myöskin, että Juha Kankkunen olisi jo ensi vuodellekin allekirjoittanut sopimuksen tämän saman tiimin kanssa. Erittäin voimakkaita jarrutuksia, jotenkin levottomalta vaikuttaa Kankkusen auto noissa jarrutuksissa. Erikssonin auto käyttäytyy paljon rauhallisemmin ja 2 minuuttia 10 sekuntia, eli täydet sekunnit huomioidaan tuonne rallin aikakirjoihin, ovat sitten vertailupohjat Mikael Erikssonin ajamana ja Juha Kankkunen tulee nyt sitten tässä vauhdikkaasti ja hänen tehtävänään on nyt sitten näyttää paikalla olevalle kotiyleisölleen, että kuinka tämä homma oikein viimeisen päälle hoidetaan. 2.08, 2 sekuntia lujemmin kuin Mikael Eriksson ja Simo Lampinen tuolla maalissa ottaa kommentin. No niin Juha, oli 2 sekuntia Mikaeli nopeampi. Miltä tuntui eka pätkä? No oli aika liukas kyllä, täytyy myöntää, että oli muutama sellainen yllätys. Varsinkin tuolla alalla se eka mutakaare, niin se on vaarallinen. Se näytti tästä niin aika mielenkiintoiselta. Varmasti oli sisältä enemmän vielä sitä. No, ei sitä hauskuutta puutu ainakaan. Nytkyä tykö. Näin sitten Juha Kankkunen taipaleella. Hänhän on tällä hetkellä ennen suurajoja 42 pisteellä 4. maailmanmestaruuslistalla. Ja sitten hyvät katsojat, tämän rallin ensimmäinen uutuusauto taipaleella. Markku Alén ja Ilkka Kivimäki, kokenut kaksikko, lähes 20 vuotta yhteistyötä. Ja ajokkina Subaru. Ja se on 4-vetoinen auto, jossa on boxer-moottori, eli sylinterit ovat ikään kuin vaakasuorassa moottorin molemmin puolin. Ja 2 sylinteriä per moottorin kummankin puolen ja kummallekin oma pakoputki, joka antaa tälle autolle varsin voimakkaan ja erittäin omaperäisen äänen. Markku Alén kehui maasta taivaaseen ennen tätä rallia ja kehuu varmasti tällä hetkelläkin, jos mentäisiin kysymään tämän auton ajo-ominaisuuksia. Totesipahan vain, että voimaa vielä hieman puuttuu.
Subaru on tehtaana uusi tiimi mukana ja kaikki ovat tervehtineet sen mukaan tuloa ilolla. Ja Markku Alén on itse monien vuosien hieman tuommoisen kuolleen kauden jälkeen erittäin motivoitunut ajamaan ja hakee tällä autolla ensi vuonna täydellistä kautta. Tämä kausi menee vielä autoon testaillessa. Tiimipäällikkö Dave Richards on sikäli erikoinen kaveri, että hän on onnistunut voittamaan Jyväskylän Suurajot toimiessaan Ari Vatasen kartanlukijana, joten tallin taustalta löytyy päällikkö, joka on erittäin kova kaveri myöskin, ja hyvän ajan ajaa tässä Markku Alén 209, vain sekunti Juha Kankkusesta ja Harjulla tällä hetkellä toiseksi. Kuuntelemme Markun mielipiteen. No niin Markku, uusi auto. Miltä tuntui tää näin? Aika oli hieno. Mulle maettiin elämämme eka kerran asfaltti. Aika hapoa. Mutta se näytti menevän tosi hyvin. Tuossa on sekunnin Juhaa perässä ja sekunnin Mikael. Miltä tuntui? Juha ajoi hienon ajan. Kankkunen on 208 vai? Ja näin on liikkeellä sitten toinen Toyota täällä Harjun laella näkötornin takana. Suomalaisten suuri suosikki Carlos Sainz, joka muuten palvelee tällä hetkellä Espanjan laivastossa asepalvelustaan, on saanut kuitenkin tästä virasta jatkuvalla syötöllä virkavapaata ja komennuksia. Ajaa sitten tässä kartanlukijanaan Luis Moya. Siinä meinasi auto lähteä kynsistä ja osua samaan puuhun, johon takavuosina Lasse Lampi ja Risto Puri, varsinaissuomalaiskuljettajat, kumpikin osuivat samassa kilpailussa autonsa niin, että keskeytys oli molemmilla edessä. Tässä kuitenkin Carlos Sainz täysin ehjällä Toyotalla. Auto liikkuu todella hienosti ja espanjalainen varusmies siinä kääntelee tyylikkäästi autoaan ja hän on räväkkä ajootteissaan ja on tällä hetkellä MM-johdossa ja johtaa MM-sarjaa 95 pisteellä ja takana Akropolis-rallin ja Uuden-Seelannin rallin yleiskilpailuvoitot. Hänellä on 2 maailmanmestaruussarjan yleiskilpailuvoittoa ajajaurallaan tähän saakka. Erittäin kova ja sympaattinen kuljettaja, tumma tukkainen ja tumma silmäinen ja vinkiksi kaikille suomalaistytöille, että Carlos Sainz on toistaiseksi poikamies. 1.55 noihin viimeisiin mutkiin, tästä ei pitkä matka enää ole maaliin ja aivan kohta näemme minkälainen on Sainzin vastaus Kankkusen ja Alénin räväkkään aloitukseen. Ei riitä Mikael Erikssonillekaan. Erittäin hitaasti aloittaa Sainz tämän ja hänellä on ongelmia 2.15 aika Carlos Sainzilla, joka kilpailee numerolla 4 Luis Moya kartanlukijanaan ja hänen kansallisuutensa Espanja. Tell me, Carlos, did you have a problem or something? We spin in the first bend. The handbrake was in. How much did you lose? 8 seconds. Okay, you got pressure because you almost won last year Yeah. and leading the world championship. No, it's okay. Just I don't like this kind of stages very much. All the best. Hän sanoi, että ensimmäisessä kaarteessaan niin hän spinnasi ja pyörähti ympäri ja siinä meni aikaa. Kysyn kuinka paljon, hän sanoi varmasti tuo 8 sekuntia ja hän sanoi, että hän ei pidä tämmöisistä näin liukkaista ensimmäistä pikataipaleista. Näin on Timo Salonen liikkeellä ja Mazdan uusi 323 on myöskin aivan uusi auto malliltaan. Siinä on myöskin uusi 1800-kuutioinen moottori ja Mazda, joka on aina tunnettu hyvistä ajominaisuuksistaan, on nyt myöskin tehon puolesta tulossa kilpailukykyiseksi. Voimaa jo nyt lähestulkoon 300 hevosvoimaa. Ohjaimissa Timo Salonen, kartanlukijan paikalla Voitto Silander, joka siirtyi pari vuotta sitten Mikael Sundströmin kakkosohjaajan tehtävistä maailmanmestari Salosen kartturiksi. Timo Salonen maailmanmestari vuodelta 1985 ja MM3 vuodelta 1986. Suurajovoittoja samoilta vuosilta eli 85 ja 86. Timo Salonen on kerännyt urallaan 467 maailmanmestaruuspistettä ja sijoittuu MM-ranking-listassa näillä pisteillä 6. ja takataskussa on 11 maailmanmestaruusosakilpailuvoittoa. Erittäin hyvin kulkee Mazda ja viime vuoden 2. Timo Salonen tässä viimeisissä kaarteissa, mutta Kankkusen ja Alénin vauhtiin ei ole nyt menemistä, aika 2.13. No niin Timo, toissa vuonna 3, viime vuonna 2. Mikä nyt tänä vuonna? Toivottavasti ensimmäinen.
Mikä se toivottavasti on? Auto tuntuu menevän hienosti, onko kaikki okei? Kaikki on ihan kunnossa. Kyllä me tää eka pätkä vaan niinku kokeiltiin ja vähän fiilistä. Okei, lykköity. Mikä alkaa? Ja näin on Ari Vatanen sitten liikkeellä ja ensimmäinen Mitsubishi on myöskin matkassa. Nelivetoinen turboahdettu ohjus, kuten kaikki autot tähänkin saakka. Tässä autotyypissä erikoisuutena kuitenkin nelipyöräohjaus, eli myöskin takapyörät tulevat mukaan ohjaamiseen, kunhan nopeus on yli 50 kilometriä tunnissa. Ari Vatanen on tässä siis liikkeellä, ja Ari Vatanen on meille kaikille erittäin tuttu, sympaattinen kuljettaja. Ja kotipaikka alun perin siellä Itä-Karjalassa, rajan pinnassa Tuupovaarassa. Nyt mies on muuttamassa perheineen parhaillaan Etelä-Ranskaan. Kartanlukijana Ari Vatasella ehkä yksi maailman parhaista kartanlukijoista Bruno Barilun, joka on myöskin innokas tietokone- ja bittinikkari ja on muun muassa omat nuottinsa valmistanut puhtaaksi kirjoitettuna tietokoneella, joten Bruno Barilun on melkoinen taitaja omassa ammatissaan. Ari Vatasella on maailmanmestaruus vuodelta 1981 ja tämä on 75. MM-startti hänelle. Suurajot Vatanen on onnistunut voittamaan vuosina 81 ja 84 ja tässä aavikon leijonaksikin ristitty Vatanen vauhdissa Mitsubishi Galantillaan ja numero 6 ovessa. Ari Vatasesta hänen kilpakumppaninsa kertovat tältä vuodelta, että mies on harjoitellut erittäin intensiivisesti ja uho on melkoista luokkaa. Ja Ari Vatasta ennustetaankin yhdeksi tämän kilpailun suurista voittajasuosikeista. Tässä Vatanen maalissa aika 2.14. Ari, sua on veikattu kovasti niin tämän ensimmäisen yön kärjessä, kun tulet. Miltä näyttää? Toivottavasti olet oikeassa, Simo. Ensimmäinen tää pätkähän on sellaista, täytyy ottaa varovasti, koska tässä on virheen mahdollisuus niin iso, eikä mitään voi voittaa, mutta katsotaan mitä ajoritmi löytyy. Kyllä mä aion nauttia joka tapauksessa. Ei, lykköity. Kiitos. Ja toinen Lancia on jo täydessä vauhdissa, kun ranskalaiskuljettaja Diriyar Oriol on tässä tulossa. Mies on ajanut ensimmäisessä kaarteessa tuolla kameran ulkopuolella pitkäksi. Ja nyt hän osuu tuon ihan samaan puuhun, mihin Lasse Lampi ja Risto Puri, joista tuossa aiemmin kerroin, osuivat muutamia vuosia sitten, kun tämä erikoiskoe oli silloinkin Jyväskylän Suurajoen avauspätkänä. Tässä hidastuksena erittäin kova mälli ja olen kyllä varma, että siinä tuli nyt sitten Diriyar Oriolin autoon todella pahoja vammoja. En ihmettelisi, vaikka tämä johtaisi keskeytykseenkin siitä huolimatta, että kuljettaja pääsi tuosta jatkamaan. Kylki on aivan sisällä, molemmat kuljettajan puoleiset ovet ovat taatusti toimintakyvyttömiä ja Lancian takalokasuoja roikkuu irtonaisena. Tuo osa, mikä on siitä irronnut, on kiinni normaalisti tuossa ovessa, eli oven kuoripelti on irti. Ja kuten huomaatte, auton taka-akseliston ripustus on kärsinyt. Muuten tuo auto ei olisi tuossa kaarteessa lähtenyt noin kiivaaseen pyörähdykseen. Todellakin tuohon samaan puuhun Lasse Lampis pirstoi Mitsubishi Starioninsa ja Risto Puri Audinsa muutamia vuosia sitten. Ja nyt tämä sama honka tuolla Harjun kupeessa koituu sympaattisen ranskalaisen kohtaloksi myöskin heti ykkös-EK:lla. Mieshän on tänä vuonna voittanut kauden avauskilpailun Monte Carlo rallin, yhden niistä arvostetuimmista, ja hänellä on 20 maailmanmestaruusstarttia ennen tätä takanaan. Ja hänhän sijoittui mainiosti kolmanneksi vuonna 1988 takavetoisella Ford Sierra Cosworthilla täällä Suurajoissa. Viime vuonna hän joutui myöskin keskeyttämään aivan kisan alussa. Toivotaan, että tämä tuhoutunut kylki ja vaurioitunut takaripustus ei nyt sitten kokonaan lopeta jälleen sympaattisen ranskalaisen matkantekoa. Tässä Simo ottaa häneltä tuoreet kommentit. Pahan näköistä jälkeä. Are you okay, Didier? The car doesn't look very nice, is it? Do you think it can be fixed? Näin on Oriolilla erittäin kiire ja ymmärrettävistä syistä hän ei ole kovin halukas tässä. Hänellä oli varmastikin silmässä jotakin roskia, kerran hän kovasti yrittää saada sitä roskaa silmästä pois ja auto oli tosiaan surkean näköinen. Toivotaan, että saadaan auto kuntoon. Näin tuli siinä vahingossa Simon päälle, mutta Simohan siinä kertoi varmasti asiaa, joka pitää paikkansa. Ei olisi ihme, vaikka tuossa tärskyssä olisi tullut lasin siruja.
Didier Oriolin silmään, nimittäin molemmat sivuikkulat putosivat, kun vauhdissa on jo Pentti Airikkala ja yksi maailman legendaarisimmista rallimerkeistä Ford on palannut jälleen rallitaipaleille nelivetoisella Sierra Cosworthilla, todellisella voimanpesällä, jossa riittää ruutia vaikka muille jakaa. Aito skotti Ronan McNamee lukee karttaa Pentti Airikkalalle, viime vuoden Herra C-rallin voittajalle, joka sen jälkeen on tehnyt sitten pestin Fordin kanssa. Ja Fordilla on erittäin raju kokemus kilpa-autojen rakentamisesta. Legendaarinen monivuotinen tallipäällikkö Peter Ashcroft on jälleen astunut sitten tehtäviinsä mukaan. Ja tässä tulee Pentti Airikkala, ei kuitenkaan Markku Alénin ja Juha Kankkusen aikoihin yllä, sen sijaan lyö Timo Salosen ja on tällä hetkellä käsitykseni mukaan 14 ajalla 2.11. No niin, Pena. Sä olit hienosti kolmas mäntässä. Mikä on nyt vauhti tänään? No täytyy ainakin parantaa sitä, mutta kiva tuntuu ajaa tää Suomessa taas. Onko sun kaikki rengashommat okei yötä varten? Kyllä me on mustat ja pyöreät renkaat, että tuntuu hyvältä. Okei, lykköity. Kiitos. Näin palasia silmiinsä, kun vauhdissa on jo tummasilmäinen italialaiskuljettaja Alessandro Fiorio, joka tässä tulee Luisi Pirollon kanssa, kartanlukijansa kanssa Lancialla, ja numero on täysi 10 tuossa ovessa. Alessandro Fioriohan on Cesare Fiorion monivuotisen Lancian tallipäällikön poika, ja isä Cesarehan toimii nykyään Ferrarin Formula 1 Grand Prix-tiimin vetäjänä, joten näin on sitten isä-poika yhteistyösuhde noin välittömällä tasolla katkennut, mutta Alessandro Fiorio on ajanut todella mainiosti Lancialla tänäkin vuonna, on sijoittunut mitalleille MM-sarjassa aiemminkin, ja Fiorio näyttää olevan tällä hetkellä kuitenkin MM-listalta hieman kaukana, joten hän ei ole ihan täyttä ohjelmaa kuitenkaan tänä vuonna ajanut. Hän on kuljettaja, joka todella pitää Suomessa ajamisesta ja kertoi, että Jyväskylän tyttäret ovat varsin nättejä ja vaalea skandinaavinen naiskauneus on tummiin italiattariin tottuneelle Fioriolle kuuleman mukaan oikein mieleen. Ja nyt tulee Fiorio todella huimaa luisua ja saa aivan viime tingassa tuossa pelin takaisin hanskaansa. Oli erittäin lähellä, ettei Lancian tiimin toinenkin auto, nimittäin Juha Kankkunen, Didier Orioli ja Alessandro Fiorio muodostavat Lancian joukkueen. Oli erittäin lähellä, ettei siinä Fiorion auto lähtenyt menemään ulos ja tuhoutunut lopullisesti. Aivan mahdoton sivuluisu. Yhtäkkiä lähti Fioriolta tämä auto tuossa hyppysistä karkuun ja Alessandro Fiorio tuli kyllä aivan tuurilla tuon yhden pitkän alamäkikaarteen tuossa alas. Aika 2.5.15 ja on takuu varma, että Fiorion sydän läpättää tällä hetkellä melkoisesti. Ja auto on kyllä osunutkin johonkin. Tuossa kuljettajan ovessa on ilmiselvästi pieni lommo kyljessä juuri tuossa numeron kohdalla ja näyttää siltä, että Fiorio on osunut autollaan tuolla matkallaan johonkin. Tulikohan tämä lommo sitten tuossa, kun vauhdissa on jo Hannu Mikkola numerolla 11, mies, jolla on ankara määrä voittoja tästä kilpailusta. 113 MM-startti takana ja Hannu Mikkola oli tänä päivänä mukana tuolla suomalaisen autourheiluseuran Never Heard Driversin tilaisuudessa, jossa tämä mainio autourheilukerho, jonka jäsen Mikkola on, luovutti 10 000 stipendin suomalaiskuljettaja Jukka Heinoselle, viime vuoden junioreiden rallimestarille, joka on nyt ensimmäistä kertaa yleisessä luokassa mukana täällä suurajoissa. Ja Hannu Mikkola ja NHD halusivat muistaa tätä nuorta lupaavaa kuljettajaa erikoistipendillä. Ja tässä Hannu Mikkola vauhdissa uudella Mazdalla, johon hän on saanut kartanlukijakseen vanhan tutun ja aina turvallisen Arne Hertzin muutaman vuoden tauon jälkeen. 618 MM-pinnaa, 18 MM-voittoa ja Jyväskylän suurajojen 7-kertainen voittaja 68, 69, 70, 74, 75, 82 ja 83 ja Hannu Mikkolahan on maailmanmestari vuodelta 83 ja MM2 79, 80 ja 84 ja kolmantena hän on ollut vuosina 81 ja 82. Eli aivan armoton on Hannu Mikkolan ansiolista rallissa tähän saakka
Ja huomatkaa, tämäkään ei kerro koko totuutta. Nimittäin MM-sarja on alkanut paljon myöhemmin kuin Hannu Mikkola ajamaan. Ja Mikkolan aika 2.11, kun hän tässä tulee EK1 Harjun maali AT:lla. Ja uusia autoja tulee ja toinen Ford tällä kertaa vauhdissa. Ja brittikuljettaja Malcolm Wilson, joka on aiemminkin meillä täällä Suomessa ajanut, voittaen muun muassa Jyväskylän suurajoja ennen usein ajettavan testirallin Mänttä 200 ajon. Ja Malcolm Wilson tässä sitten Fordillaan vauhdissa menee erittäin läheltä tuota puuta, johon Diriar Oriol äsken osui. Ja Nicky Christ on sitten Malcolm Wilsonin kartanlukijana. Ja brittikuljettaja, joka on erittäin suosittu kotimaassaan ja jota monet englantilaiset ja saarivaltakunnan ihmiset ylipäätään pitävät eräänä kärkikuljettajinaan, ettei peräti parhaana, on tässä nelivetoisella Sierra Cosworthilla vauhdissa. Ja on erittäin mukavaa, että Malcolm Wilsonkin on jälleen saapunut Suomeen ajamaan. Ja sen on mahdollistanut hyvin pitkälle se, että Ford on jälleen tullut A-ryhmän kamppailuihin tehdasjoukkueella mukaan. Aiemminhan Malcolm Wilson ajoi täällä Suomessa B-ryhmäläisellä silloin, kun näitä autoja vielä käytettiin. Ja hänen ajokkinaan silloin oli MG Metro. Ja erittäin pitkän luisun ottaa tuossa Malcolm Wilson, missä Alessandro Fiorio oli aivan tipalla ajaa ulos. Ja tässä sitten brittivauhtia. Ja kuten todettua, Ford Cosworth on muuttunut sitten viime vuoden nelivetoiseksi. Aiemminhan tämä autotyyppi veti ainoastaan takapyörillä. Nelisylinterinen turboahdettu moottori on erittäin voimakas. 300 hevosvoimaa ei ole mikään temppu puristaa tästä autosta ja Malcolm Wilson menee suoraan narun alta ja joutuu tuossa oikaisemaan. Siinä ei sitten Mukulakivellä rengas pitänyt jarrutuksessa yhtään, mutta erittäin hyvä aika siitä huolimatta. 2.14. Okay, you had a bit of a skid to the end. What happened? Very slippery on the stones. I didn't expect it to be so slippery. Is there any damage? No, as we can see, but the time was still very good. Okay, thank you. Before that, you had a big skid on the television. Thank you. Okei, näin ollen hän sanoi, että hän ei osannut arvata, että Mukulakivikatu oli noin liukas ja kysyi, että oliko nokkaan tullut mitään huolia ja sitähän me emme tuossa voineet nähdä. Auto vaikutti mahdollisimman ehjältä tuossa, kun brittikuljettaja tuli maaliin ja ruotsalais... Näin Harjun erikoiskokeen kärki on tässä sitten ohittanut kameramme ja sateisena jatkuu täällä olosuhteet Jyväskylässä, Keski-Suomen pääkaupungissa ja edelleen myöskin tätä ensimmäistä erikoiskoetta ajetaan. Onhan kilpailijoita lähes 200 mukana. Erikoiskoe ykkösellä täällä Harjulla nopein oli Juha Kankkunen ja hän ajoi ajan 2.08 ja tuossa on vielä sadasosat päälle, joita ralliajoissa ei yleensä käytetä. Eli 2.08 Kankkusen kuva, Aleen hänestä sekunnin takana. Mikael Eriksson puolestaan sekunnin Aleenista kolmantena. Samalla ajalla Pentti Airikkala 4. Kenneth Eriksson 5. Hän jäi 3 sekuntia tuossa Juha Kankkuselle. 5 sekuntia kärjestä jäi Timo Salonen ja Ari Vatanen oli 7. Ylipäänsä ottaen nämä tulokset näyttävät siltä, että suurin osa kilpailijoista otti tämän varsin rauhallisesti. Ja Malcolm Wilson ajoi hyvän ajan jääden vain 6 sekuntia myöskin tuosta kärjestä, vaikka ajoi suoraan tuossa viimeisessä kaarteessa. Tällä tehtaan insinöörien kanssa. He tuntuu myöskin uskovan tässä Forditallissa, ne tuntuu uskovan siihen myöskin, että heillä on myöskin samanlainen käsitys. Tietysti tarvitaan sitten rengastesteissä, kun tarvitaan sekuntikelloa, että se on jo semmoista kellosepän työtä sitten, että siinä se ei enää ehkä takapuolituntuma niin tunne sitä eroja niin helposti. Nyt olet lähdössä ensimmäiseen virallisen kilpailun tuolla Fordilla. Onko auto kunnossa? No kyllä nyt on kaikki hyvällä mielellä, koko tallilla on hyvä fiilis. Viime vuoden voittaja Ruotsin Mikael Eriksson kaasutteli Harjun 2,7 kilometrin erikoiskokeen kolmanneksi 2 sekuntia kärkiajan tehneestä Juha Kankkusesta.
Juha Kankkunen aloitti perinteisen vauhdikkaasti, kaasutellen jälleen Harjulla upeasti sateen liukastamalla tiellä. Markku Aleen Suparillaan kiilasi ahnalla ajollaan toiseksi, vain sekunnin Kankkusta hitaampana. Espanjan Carlos Sainz ahnehti ensimmäisessä kurvissa ja pieni pyörähdys verotti aikaa 7 sekuntia kärjestä. Timo Salonen aloitus oli jälleen rauhallisen tuntuinen ja sateen kastelemalla Harjulla mies jäi 5 sekuntia Kankkusesta. Salonen voitti Ari Vatasta kuitenkin sekunnilla ja näin Ari Vatanen Harjulla. Ranskan Didier... Ja nyt olemme siirtyneet erikoiskokeille numero 2 Vesalaan. Pituutta kokeilla tuollaiset 10 kilometriä. Hyvää iltaa. Mikäs teidät saa tänne sateeseen? No. Tämä vauhdin hurma. Tietenkin. Sehän on ihan selvä juttu, että täytyyhän tällaista tulla katsomaan. On oltu jo monena vuonna. Kuinka monena? Kuinkas monena me on oltu jo? Toistakin vuotta. Kauanko aiotte olla täällä? Loppuun saakka. Vaikka me tässä pätkässä olla, mutta mennään sitten muille. Ja niin kauan kuin ajot kestää. Niin kauan ollaan. Siirtykää kauemmaksi tien reunoista. Järjestysmies. Siirtäkää yleisö kauemmaksi tien reunoista. Ja sieltä tulee Mikael Eriksson, joka oli tällä pätkällä nopein, ajoi pohjat ajalla 4.33. Myös Juha Kankkusen vauhti tuntuu riittävän. Juha jäi pohjista 3 sekuntia, oli tällä pätkällä lopputuloksessa 3. ja leveitä linjoja Juha tuossa näkyy käyttävän. Ottakaa vasen laita siellä. Ja uutta Subarua kuljettava Markku Aleen tulee myös tyylikkäästi 5 sekuntia pohjista ja sija 6 tällä 10 kilometrin erikoiskokeella. Ja Espanjan Carlos Sainz raivoaa jälleen sama aika Erkki Mikalin kanssa kärkipaikka, eli 1 tällä pätkällä. Kukas voittaa tämänvuotisen kisan? Kyllä se Sainz taitaa olla tänä vuonna nyt vuorossa. Niinkö luulet? Sille soisin voiton. Miksi? Mä ihailen. Hänen ajoa. Ja sitten Timo Salonen 4 sekuntia kärjestä ja 4. sija. Ja myös Ari Vatasen vauhti tuntuu riittävän 5 sekuntia pohjista ja sijoitus 6. Ja Ranskan Didier Oriol ajaa siinä ovi kolhiutuneena, mutta vauhtia riittää 9 sekuntia pohjista, siellä luku 10. Kuka voittaa tämänvuotisen rallin? Ei ole tietoa. Kyllä se on Kankkusen heiniä. Millä perusteella? Se on Keski-Suomen miehiä ja se on tunnettu taidossa. No keitä muita suosikkeja on? No, Aleen on minun toinen suosikki. No mikä sitten saa teidät tänne sateiseen metsään? Tässä on tullut vettä välillä oikein rajusti. Ilmeisesti nää pojat. No sano sä, kuka voittaa rallin tänä vuonna? Tietääkö isoveli siellä takana? En tiedä. Ja Pentti Airikkala 6 sekuntia pohjista ja Fordi saa kyytiä siellä luku 7. Kenneth Eriksson, ruotsalaiskuljettaja hänkin 11 sekuntia pohjista ja sijoitus 12. Ja Alessandro Fiorio 10 sekuntia kärjestä 11. Kuinka kisa on lähtenyt käyntiin? No kuule, kiitos ihan hyvin, että mehän ei nyt aseta tavoitteet niin korkealle, koska meillä on ihan standardin kone, ei ole mitään erikoista tehty siihen, että ei ole tehoja, mutta pyritään nyt. Pyritään nyt. Niin, 10 kilometriä. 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 10
tässä vaiheessa testaa autoa ja mä vasta teille ajon eka kerran tässä. No mikä sun tavoite? Meinaatko panna tiedaspussin polville? Ei meillä ole siihen mahdollisuuksia. Meillä on tosiaan niin vakiokone ihan, niin meillä on sentään jotain. Kerro nyt kuitenkin, mitä sijaa tavoittelet? No kyllähän 10 joukkoa täytyy lopputuloksissa. Että otetaan semmonen Alain Frostmaiden taktiikka, että otetaan rauhassa alussa ja ollaan sit Paulilla loppuun. Selvä, onnea matkalla. Kiitos. Ja Hannu Mikkola 9 sekuntia pohjista ja sijoitus niin ikään 9. Tomi, tuleeko Ärränä voitto? No, katsotaan, kisa on alussa. Ei oikein tässä vaiheessa vielä voi olla kyllä hirveän pessimistinenkään. Kyllä auto ihan hyvä. Katsotaan nyt, miten kisa lähtee. Kiitos. 7 markkaa kappaleelle, 3 markkaa kahdella kysyllä. Ja markan alennus. Onko ollut paljon asiakkaita? On älytty. Aina kaikki tästä mitä menee, niin ne yleensä ottaa mukaan. Siinä Paula Marttiini, italialaiskuljettaja. Kuinka kisa on lähtenyt käyntiin? Okei, aika villisti. Kyllä me tehtiin semmoset piruetit heti ykköspätkällä jo, että ei paremmasta väliä. Siinä vauhtisuoran päässä ne vedettiin lippu siinä ja siinä vai alitti semmonen 30 metriä. Piti käydä siellä kääntymässä ja hakea vauhti uudestaan. No, mut käytiin lähtiä vähän hupasesti kyllä. Mutta paljon matkaa vielä. On, ei se tähän vielä käyty, tämäkin se. Mihin sijoitukseen tähtää? Ei mulla semmosia tavoitteellista sijoitusta pistetty tähän kilpailuun. Mä olen toista kertaa täällä ajamassa ja siitä ihan pari vuotta väliä, niin kokemus kannattaa. Kokemusta se tärkeintä. Ja tässä erikoiskoe numero 2, siis Vesalan 10 kärjessä. Nopein siis Mikael Eriksson, Carlos Sainz ajoi saman ajan. Juha Kankkunen pitää hyvin suomalaisväriä. Yllä oli 3, Timo Salonen 4, Ari Vatanen niin ikään 4. Markku Alén on myös vielä hyvin uudella autolan kuvioissa mukana 6. tällä hetkellä, eikä eroa ole tosiaan kuin tuo 5 sekuntia. Pentti Airikkala 7, samalla siellä Markko Wilson Englannista. Hannu Mikkola on 9 ja Didier Oriol 10. EK3 Parkkolassa Sainz teki pohjat, Kankkunen jäi 5 sekuntia. Seuraavina sekunnin välein perässä Salonen, Vatanen, Alén ja Mikael Eriksson. Kilpailun kärki Sainz, Kankkunen sekunnin takana ja Mikael Eriksson 3 sekunnin päässä Kankkusesta. EK4 Ehikki oli jälleen tänä vuonna ohjelmassa ja pienen tauon jälkeen. Näissä kuvissa Mikael Eriksson taittaa lenkin ensimmäistä 90 asteen mutkaa Laakson pohjalla, josta matka jatkuu ylämäkeen, jonka päätteeksi saadaan ajokin alle jo hieman ilmaakin. Erikssonin aika hieman yli 13 kilometrin pätkällä 6.53. Siinä vertailuaika Juha Kankkuselle, joka tässä taiteilee kulmaan. Kankkusen aika 6.44 eli 9 sekuntia parempi kuin Mikael Erikssonilla. Markku Alén on 3 etapin jälkeen 7 sekuntia kärjestä 4, joten nyt on Subarua käskittävä jo tosissaan. Alén puristaakin hyvin, alle 6.50, jääden Kankkusesta lopulta tällä etapilla 5 sekuntia, aika 6.49. Kilpailua 3 etapin jälkeen johtava Espanjan Carlos Sainz tulee Toyotallaan mutkaa mukavasti, mutta Matadorin kaasujalka ei tällä kertaa ole riittävän raskas, vaan hän jää Kankkusesta 7 sekuntia. Timo Salonen on aloittanut tänä vuonna mukavasti. Parkkolan jälkeen Mazda on 5. ja nyt on Salosen menossa meininkiä. Hän jää kuitenkin Kankkusesta 4 sekuntia ja on Ehikissä 2. Ari Vatanen on kokonaiskilpailussa 6. 2 sekuntia Salosta jäljessä. Mitsu pokkaa mutkassa kauniisti ja matka jatkuu vauhdilla ylämäkeen. Vatanen jää Kankkusesta lopulta 6 sekuntia ajallaan 6.50. Kärki 6 auton jälkeen Kankkunen, Salonen, Alén, Vatanen, Sainz ja Mikael Eriksson, joka jäi kärjestä 9 sekuntia. Ja sitten 2 vuoden takainen 3. Didier Oriol, 32-vuotias Ranskan tulevaisuuden MM-toivo,
Tupeksi Harjulla ja on 14 kokonaiskilpailussa. Täällä Ehikillä menee jo paremmin. Loppuaika 6.52 riittää 6. sijaan. Oriol siis nousee. Pentti Airikkala oli jo vuonna 1976 suurajojen kakkonen ja nappasi vielä myöhemmin 2 kolmostilaa. Paluu MM-tasolle tuli hienolla RAC-voitolla viime syksyllä. Tällä kertaa Penan urakka päättyi kuitenkin Ehikille moottorin lauettua pätkän loppuosuuksilla. Kova kohtalo sieltä 7 suoraan laulukuoroon. Kenneth Eriksson lähti Ehikille sieltä 10 kokonaiskilpailussa. Mitsun vauhti ei vielä ole aivan kohdallaan. Aika 7 minuuttia tasan tällä etapilla ja se oikeuttaa 10. sijaan. Kokonaiskilpailussa Eriksson on 9. ja on kärjestä jäänyt jo 34 sekuntia. Numero 10 on Alessandro Fiorio. Ja hän pitää sanojensa mukaan enemmän sorasta kuin asfaltista. Nyt hän kuitenkin jää kärjestä ja Kankkusesta 12 sekuntia tullen etapilla 9. Kokonaiskilpailussa Alex on 10. 4 etapin jälkeen. Hannu Mikkolan ensimmäinen voitto Jyväskylästä on vuodelta 1968. Kaikkiaan Hannu on vienyt suurajoissa eniten voittoja, niitä on tullut 7 kappaletta. Nyt Mikkolan osuusaika on 6.55 ja se riittää 8. tilaan ja kokonaiskilpailussa sija on 7. Ehikin jälkeen. Iso-Britannian Malcolm Wilson antoi 4 vuotta sitten B-ryhmän metrolla näyttöjä suurajoissa taidoistaan ja nyt on alla neliveto Cosworth. Aika 7.01 on etapin 11 nopein ja kokonaiskilpailussa sija on 9. Ruotsin ikivihreä Pekka Pääri Eklund on saanut jälleen tehdasauton alleen. Paras sija suurajoista on muuten 3. ja se on 10 vuoden takaa. Nyt kuluu aikaa 7 minuuttia 17 sekuntia ja se oikeuttaa sijaan 17. Ensimmäisenä N-ryhmän ajokkina porhaltaa mutkaan Gustavo Trelles Delta Integralellaan. Ehikki ei mene putkeen ja sijoitus jää reilusti 20 huonommalle puolelle. Kokonaiskilpailussa Trelles on 24. Kovin hyvin ei tämä pätkä mene myöskään Jorge Recaldelta, joka kokonaiskilpailussa ei ole 25 joukossa. Paras N-ryhmäläinen on Suomen Tommi Mäkinen ajallaan 7.28. Mäkinen on myös N-ryhmän kärjessä 4 erikoiskokeen jälkeen. Ja Ehikin kärki, voittaja siis Juha Kankkunen aika 6.44. Timo Salonen jäi 4 sekuntia, ollen toisena. Markku Aleen oli 3. 5 sekuntia. Kankkusesta jääneenä seuraavana tulivat Ari Vatanen, Carlos Sainz ja Didier Oriol. Kokonaiskilpailussa Juha Kankkunen nousee johtoon. Carlos Sainz on Kankkusesta 6 sekuntia jäljessä. Aleen tulee seuraavana ollen 5 sekuntia Sainzista. Salonen on samoissa ajoissa Aleenin kanssa ja sekunnin heistä on jäljessä Mikael Eriksson. Ja tässä Juha Kankkusen tyylinäyte Ehikiltä EK4. Ja nyt olemme siirtyneet erikoiskokeelle numero 5 Vaheriin. Pituutta erikoiskokeella 21 kilometriä ja väkeä täälläkin paikalla huolimatta siitä, että ilta on jo pimentynyt. Ja sieltä saapuu Ruotsin Mikael Eriksson. Hän oli tällä pätkällä nopein ja tavoittelee tosissaan suurajojen voittoa. Mutta Juha Kankkunen ei anna periksi. Eroa Erikssoniin 4 sekuntia ja tällä pätkällä 3. Sen sijaan Markku Aleenin vauhti on vähän hiipunut. Eroa kertyi 21 sekuntia ja sijoitus tällä pätkällä 9. Espanjan Carlos Sainz ajaa tosissaan jälleen voitosta. Sama aika Mikael Erikssonin kanssa ja tämän pätkän nopein. Ja tässä Vaherin tulokset. Mikael Eriksson siis nopein ja samoin Carlos Sainz miehellä sama aika. Juha Kankkunen oli 3. eroa siis 4 sekuntia. Ari Vatanen jäi 7 ja Timo Salonen 14 sekuntia. Samoin Kenneth Eriksson. 7. oli Didier Oriol, 8. Hannu Mikkola, 9. Markku Aleen ja 10. Malcolm Wilson.
toinen kilpailupäivä valkeni pilvisenä poutaisena täällä Laukaalla. Vuodesta oli 7. erikoiskoe, pituudeltaan noin 13 kilometriä ja huolimatta siitä, että oli perjantai-päivä ja aamupäivä, niin väkeä täällä Laukaalla oli vanhaan tapaan todella runsaasti liikkeellä. Kaalista kun puhutaan. Kuka voittaa tämän vuotisen kisan? Jaha. Sanotaan sitä Vatanen. Vatanen? Vatanen. Millä perusteella? Arja veikkaa. No kyllähän se liikahtaa. Arilla aina muutenkin menee sitten kova ja muutenkin, niin Eli tykkää Arista, tykkää, että hän on voittaja sulle. Ari aloittaa varovasti ja nousee sitten niin. Joo, näin on. Se on odotettava sunnuntaihin asti ennen kuin selviää. Ketä Toivotaan Aleenia. Toi. Joka kakkosen. Kankkusen Juha? Ei. Matador. Huomenta päivää. Huomenta. Kuka voittaa tämän vuotiset Jyväskylän Suurajoen? Sainz. Ja hyvin päättäväisesti Juha Kankkunen lähti tänäänkin Taipaleelle matkaa 13 kilometriä täällä erikoiskokeilla Laukaalla ja Juha ajoi pohjat ajalla 6.47. Mutta Espanjan Carlos Sainz ei aina tippaakaan periksi. Matador jäi Kankkusesta vain 4 sekuntia ja taistelee Juhan kanssa raivokkaasti kisan voitosta. Ja hyvin raapii Toyota 4 pyörällään. Ruotsin Mikael Eriksson oli 7 sekuntia Juha Kankkusen perässä 5. Tällä pätkällä ja kärkikahinoissa myös ruotsalaispoika tiukasti mukana. Ja kuten Elino ennustettiin, niin Ari Vatanen kiristää tahtia. Ari aloitti tämänkin pätkän vauhdikkaasti, oli 3. ja eroa Juhaan kertyi vain 5 sekuntia. Ari ajaa tänä vuonna jälleen voitosta. Ja Timo Salonen osin alitoisella autollaan on myös kärkikahinoissa mukana, eroa Kankkuseen 6 sekuntia ja päättäväisenä Timo lähtee tällekin 13 kilometrin mittaiselle erikoiskokeelle ja on, mikäli auto kestää, jälleen kärjessä, kun kisa sunnuntaina päättyy. Ja numero 7 Markku Aleen, monien suosikki, on myös kärkikahinoissa mukana, vaikka eroa Juhaan kertyi 10 sekuntia, mutta Markku on varma kuljettaja, joka myös kiristää varmasti loppua kohti. Ruotsin Kenneth Eriksson on myös kärkikahinoissa 6. tällä erikoiskokeella. Ja Hannu Mikkola, veteraanikuljettaja, oli 10. 13 sekuntia Juha Kankkusesta ja kiilaa varmasti kisavalinteessa 10 parhaan joukkoon hänkin. Englannin Malcolm Wilson on osoittanut, että myös englantilaiset viihtyvät Suomen sorateillä. 14 sekuntia Juhaan ja 11 sija. Ja Italian Alessandro Fiorio puolustaa Italian värejä, oli 10. No niin, Tommi. Ja tässä Laukaan tulokset. Juha Kankkunen oli siis nopein, Carlos Sainz jäi 4 sekuntia ja Ari Vatanen 5. Timo Salonen oli 4, Mikael Eriksson 5, Kenneth Eriksson 6, Markku Aleen 7, Didier Oriol 8, samoin Lasse Lampea, Sebastian Lindholm oli 10. Sitten erikoiskoe 18 Lankamaalle, joka pituudeltaan on vain parisataa metriä lyhyempi kuin Laukaa. Etappi on ollut Suurajoen ohjelmassa 3 kertaa ja 2 vuotta sitten hän kisa eräällä tavalla ratkesi juuri tällä pätkällä Juha Kankkusen keskeytettyä kilpailun kärjestä. Kuvauspaikkamme on pätkän loppuosalta tämän maatalon kulmilta. Ohja-aika 6.19 Juha Kankkusen nimissä viime vuodelta ja kovaa Kankkunen tulee tälläkin kertaa. Taittaa muuttaan kerää vauhtia ylämäkeen ja pohja-aika osuuden uusi ennätys Juhalle 6.09. Sen verran ovat autot vuodessa kehittyneet. Carlos Sainz Toyotallaan on kokonaiskilpailussa vain 6 sekuntia Juhaa jäljessä ja Toyota kulkee hyvin. Sainz kirjaa maalissa saman ajan 6.09. Ero siis säilyy samana. Mikael Eriksson Toyotallaan on kokonaiskilpailussa 18 sekuntia Kankkusesta 3. Nyt Erikssonille aika 6.11 ja ero kasvaa 2 sekunnilla, sijoitus tietenkin säilyy saman.
Sitten on rännissä Ari Vatanen Mitsullaan. Ari on 6 sekuntia Erikssonia jäljessä 4. joten nyt on puristettava. Ja Ari lyökin pöytään huikean pohjaajan 6.04, siis 5 sekuntia nopeammin kuin Kankkunen ja Sainz. Arin nousu on alkanut, nyt jo ohi Mikael Erikssonin 3. Timo Salonen on Vatasesta 7 sekunnin päässä 5. ja hän on hieman valitellut Mazdan puutteellisia tehoja. Nyt nämä tehot riittävät aikaan 6.15 ja etapin 6. sijaan. Markku Aleen on jäänyt kärjestä 40 sekuntia, on 6. Lankamaalla aika 6.19, joka riittää vasta 11. sijaan. Aivan valmis ei Subaru näytä vielä olevan tähän kisaan. Vatasen tallitoveri Ruotsin Kenneth Eriksson on Alenista 17 sekuntia ja kärjestä 57 sekuntia jäänyt ja on 7. aika täällä Lankamaalla 6.12 ja sillä tulee pätkällä 5. tila. Kärki siis tässä vaiheessa Vatanen, Kankkunen, Sainz, Mikael Eriksson ja sitten Kenneth Eriksson. Hannu Mikkola on jo minuutin ja 4 sekunnin päässä kärjestä. Ja tällä kertaa täällä Lankamaalla Mazdan aika 6.17 ja se riittää sijalle 8. Airikkalan keskeyttämisen jälkeen Cosworth jouti Iso-Britannian Malcolm Wilsonin harteilla. Aika 6.16 ja sillä lohkeaa 7. sija. Aivan kärkeen ei siis Kossu tässä kisassa vielä kykene. Vauhti on kuitenkin mukava, kun tuonne mäkeen taitetaan. Ja sitten 3 integraalen kimara, joista ensimmäisenä kulissaan Alessandro Fiorio. 10. sija ajalla 6.18. Ja sama aika kirjattiin Didier Oriolille, joten verrataanpa näiden autojen menoa. Ja sitten Sebastian Lindholm, joka jakoi 13. sijan ajallaan 6.26. Sitten on vuorossa Lasse Lampi Mitsullaan. Hän oli osuudella loppujen lopuksi 12. Aika 6.23. Tässä tulee Mikael Sundström. Sundström jää Lammesta tällä etapilla 3 sekuntia ollen 13. Ja sitten hyvin samannäköinen auto, jota ajaa Per Eklund. Hän on tupeksunut pätkän alkuosilla ja jää kärjestä roppakaupalla. Aika niinkin huono kuin 6.47 ja sillä tulee vasta 18. sija Lankamaalla. Ja toista vielä kisassa mukana olevaa Cosworthia ajaa Italian Franco Canico. Lankamaalla aika 6.37 ja 15. sija. Sitten ensimmäinen N-ryhmän ajokki ja luokkaa johtava Tommi Mäkinen. Mitsullaan jälleen N-ryhmän nopein ja aika 6.42. N-ryhmässä kärjessä siis Mäkinen, toisena Iso-Britannian Wendell Evans ja 3. Antero Laine, 4. on Markus Grönholm. Ja näin matka jatkuu
kilpailijoitahan tänä vuonna Jyväskylään on ilmoittautunut 187, joten tuollakin pätkällä vielä sutinaa riittää. Ja tässä Lankamaan tulokset. Ari Vatanen oli siis nopein ja kiristää jatkuvasti aika 6.04. Juha Kankkunen ja Carlos Sainz jäivät 5 sekuntia, Mikael Eriksson 7, Kenneth Eriksson 8, Timo Salonen oli 11 sekuntia hitaampi, Malcolm Wilson 12, Hannu Mikkola 13 ja Didier Oriol ja Alessandro Fiorio jäivät 14 sekuntia. Ja nyt olemme siirtyneet erikoiskokeelle numero 11 Myhimpäähän, pituutta 14,5 kilometriä ja nopein kuljettaja ajoi 122 kilometrin keskinopeudella tämän pätkän, eli erittäin nopea, vanha, hyvä erikoiskoe. Ja sieltä tulee epäonnen soturi Juha Kankkunen, joka aloitti mainiosti tämänkin päivän, oli tällä pätkällä vasta siellä 9 jääden pohjista 15 sekuntia, mutta Juhalla oli epäonnea tuolla erikoiskoe 10. Auto kaasuvairi katkesi ja Juha joutui kaasuttamaan auton ulkopuolella, kun Piirosen Juha sitten ohjasi ja Juha poltti tuossa muun muassa kätensä lievästi ja auton tuulilasi hajosi, kun Juha joutui auton ulkopuolella tosiaan kaasuttamaan ja sitten erikoiskokeella 11 tosiaan vasta 9. mutta Juha ei aina periksi ja sitten tulee siellä Carlos Sainz. Hän oli tällä erikoiskokeella toiseksi nopein jääden pohjasta 4 sekuntia ja on vielä hyvin mukana kärkitaistelussa ja mikäli Matadorin auto kestää loppuun asti, niin ei mikään ihme olisi, vaikka hän olisi tämän kilpailun voittaja. No sen me tiedämme ensi sunnuntaina, mutta päättäväiseltä mies ainakin näyttää. Ja sitten Toyotan Mikael Eriksson. Hän oli tämän pätkän 3. nopein, jäi pohjista 8 sekuntia ja on hänkin mukana kärkitaisteluissa. Nopea ruotsalaiskuljettaja. Ja sieltä tulee sitten Tuupavaaran Ari Vatanen. Hän oli tämän erikoiskokeen nopein. Ari tosiaan kiristää aika 7.08. Ja Ari on tällä hetkellä, voidaan sanoa, todella vakavasti tavoittelemassa Suurajoen voittoa. Mies on päättäväinen. No niin, Ari, kyllä menee. Hyvin menee, kiitos kyllä. Vauhti on hurja. Sä oot alkanut kiristämään. Mä oon löytänyt. Join tänä aamuna Ei oo mitään, hyvin on. Join tänä aamuna riittävästi maitoa ja kaurapuuroa, niin kyllä se menee. Maitoa ja kaurapuuroa? Näin on. Tää on ihan pian. Kato aikaa, kato. Nyt pari paikkaa on alkanut. No, mutta matkaa pitkä vielä, pätkä kerrallaan. Se on auto joka hetki. Hyvä Tuupavaara ja Ari Vatanen. Paimenpojan terveiset. Ja jos Ari sieltä kestää, niin Ari tosiaan taistelee voitosta. Siellä tulee Timo Salonen. Hänkin on päättäväisellä mielellä ollut tämän päivän ensimmäiset erikoiskokeet ja oli tänään jaettulla 3. sijalla ja jäi siis 8 sekuntia pohjista, eli Ari Vatasesta. Kuppuja ollenkaan, Timo. Mitä mieltä olet, Timo, tuosta Arin atakista, todellisesta hyökkäystä? Hän on ruvennut ajaa todella Sainzia takaa. Joo, no jos vaan mies pysyy maaliin siellä, niin kaikkihan on hyvin. No kun tuossa tulee heti Arin perässä, niin mennäänkö nyt todella tien täydeltä? Kyllä, ei siellä paljon ylimääräistä tilaa jää kyllä. Eli sinäkin kaipaisit muutakin sekuntia, että on hevosia voimaa lisää. 20 heppää lisää, niin sitten on kaikki. Ja siinä tehtiin yhteistyötä Radio Keski-Suomeen kanssa ja nyt saa Markku Aleen. Hän oli tällä erikoiskokeella 7. jäi pohjista 11 sekuntia, mutta ei vielä ole menettänyt peliä, mutta tuntuu siltä, että aivan voittoon asti eivät Markun uuden Legacy Subarun eväät vielä tänä vuonna riitä. Kyseessä on vasta auton ja miehen toinen MM-ralli, joten kehitystyö on vielä osin kesken. No Markku, kuinka menee? Pieni vaikeuksia jarrujen kanssa. Onko muuta? Onko muuta kuin jarru? Ei oo ollut oikein. Se on ollut todella probleema. Voitko rupea kiristää? Tässä tullaan koko ajan minkä päästään.
Hannu Mikkola oli sekunnin Alenia hitaampi, jäi 12 sekuntia. Ari Vatasesta ollen tällä erikoiskokeella 8. Ja myös Hannulla on ollut kisan aikana vaikeuksia. Hän ajoi tietämättään vasen jarrulevyn irti, kun samaan aikaan sieltä saapuu jo Malcolm Wilson, joka oli tällä pätkällä jaetulla 5. siellä 9 sekuntia kärjestä. Ja hyvin poika puolustaa tosiaan englantilaiskuljettajien rallimainetta suomalaisilla sorapoluilla. Suurajoen. Tässä Myhimpään tulokset. Ari Vatanen oli 4 sekuntia nopeampi kuin Carlos Sainz. Mikael Eriksson ja Timo Salonen jäivät 8 sekuntia. Seuraavina Kenneth Eriksson ja Malcolm Wilson eroa Vataseen 9 sekuntia. 7 oli Markku Aleen, 8 Hannu Mikkola, 9 Juha Kankkunen ja 10 Franco Kuniko. Ja sitten EK-yhdeksikölle eli Äijälään, jossa noin kilometrin verran ennen maalia sisäkulmassa vaani petollinen kivi, joka tuotti monille ajajille melkoisia vaikeuksia. Ja tässä tämä kivi, tai paremminkin kiviryväs, joka vaanii tuossa sisämutkassa. Ja tässä tulee Lasse Lampi. Hän ottaa tukea tuosta kivestä, on miltei kaataa ajokkinsa, jatkaa kuitenkin maaliin. Ohjauskulmat kuitenkin ovat varmaan kovilla. Sitten Risto Buri. Hänkin pompauttaa autonsa tuonne penkkaan, pääsee avustusten jälkeen jatkamaan. Ja sitten koukerot Ari Mökkönen. Tuollainen pienempi kuvio ja hän jatkaa maaliin. Timo Mäkelä Toyotallaan numero 47 nappaa tuosta kiinni ja rikkoo eturipustuksensa nähtävin seurauksin. Ja sitten Ari Könönen. Kaisa Pulmaa ja parit nakit, näin se käy, ja Könönen tässä rytäkässä rikkoo molemmat alatukivartensa ja kaverin matka jää siihen. Homma on ohi tältä vuodelta. Myhimpään jälkeen rauhoitutaan hieman, sillä EK12 Mykrä ja sen 6,28 kilometriä ovat eräällä tavalla välipala ennen viimeistä rutistusta Jäppilässä ennen taukoa sitten Pieksämäellä. Suunnat ovat hieman vaihdelleet, joten ennätystä tällä pätkällä ei ole. Juha Kankkunen tekee ajan 3.30 ja on ymmärrettävistä syistä tyytymätön. Kokonaiskilpailussahan Juha on pudonnut sijalle 15, on kärjestä 5,5 minuuttia jääneenä. Ja kokonaiskilpailun kärjessä on Carlos Sainz. Hän tekee Mäkrässä ajan 3.28 ja se on etapin toisiksi nopein aika. Mikael Eriksson tulee Toyotallaan niin ikään. Ja Erikssonin aika 3.34 on etapilla 9. nopein ja Eriksson on kokonaiskilpailussa 3. Ari Vatanen numerolla 6 tekee Mäkrässä pohjat. 3.27 on sekunnin nopeampi kuin Carlos Sainzin ja Vatanen siirtyy kokonaiskilpailussa 2. ja saapuu aikatarkastukseen ja kyselläänpä Arilta tämän hetken kuulumiset. Terve Ari, mitkä ovat tunnelmat tällä hetkellä? Yksi erikoiskoe vielä ennen taukoa. Ja mä en tiedäkään, että siellä tauko odottaa. Mulla on just hyvä vauhti päällä, että nyt ei kyllä pitäisi taukoja olla. 3.27, se on pohja tällä toistaiseksi. Miten tuo matka sujui? Kiitos erittäin hyvin. On hyvä mieliala päällä ja toivottavasti kisa jatkuu tällä lailla, että menee kaikilta hyvin. Onnea Ari! Hyvä matka. Timo Salonen puristaa 2 sekunnin päähän Vatasesta, aika siis 3.29, se on osuuden 3. nopein ja kokonaiskilpailussa Salonen on 4. Markku Alenin aika Mäkrässä 3.34 ja se on vasta 9. nopein ja kokonaiskilpailussa Markku on 5. eikä vaikuttanut maalissa kovin tyytyväiseltä suoritukseensa. Ja sitten Kenneth Eriksson. Hän tekee Mäkrässä ajan 3.32, on 9. nopein ja kokonaiskilpailussa 6. Hannu Mikkola tulee tähän mutkaan.
puristaa mukavasti vauhtia tuonne mäkeen, saa ajan 3.31, tulee etapilla 5. ja on kokonaiskilpailussa 7. Malcolm Wilson Cosworthillaan saa ajan 3.32, jakaa 6. sijan ja kokonaiskilpailussa hän on 8. Alessandro Fioriolla McRae menee aivan putkeen. Mies on kuitenkin kuin tulta ja tappuraa paikka. 3.35 riittää 10. sijaan, mikä on miehen sija myös kokonaiskilpailussa. Ja sitten Per Eklund. Auto tulee hiljaa, jotain vaikeuksia on. Mistä on kysymys, kohta se selviää, sillä kuin tilauksesta Eklund pysähtyy kameramme eteen ja näyttää siltä, että auton sammutusjärjestelmä on käynnistynyt omia aikojaan. Vika saadaan hoidettua ja matka jatkuu, mutta kärkeen ei ole etapilla asiaa. N-ryhmän kärjessä jatkaa Tommi Mäkinen. Aika Mäkrässä hyvä, 3.46 ja sillä irtosi kokonaiskilpailussa tässä Mäkrässä 16. sija. Eli Pieksämäen tauolla 13 erikoiskokeen jälkeen Carlos Sainz johtaa ja hänestä 10 sekuntia erinomaisissa hyökkäysasemissa huippuvireeseen päässyt Ari Vatanen Mitsubishillään. Mikael Eriksson puolustaa Sainzin kanssa Toyotan vauhtia tuolla kärjessä, mutta ruotsalainen on joutunut antautumaan jo 34 sekuntia. Siinä kärkikolmikko, jonka vauhtiin on koko ajan paremmin ja paremmin pääsemässä myöskin Timo Salonen uudella Mazdallaan. Sitten tulevat Kenneth Eriksson, Markku Alén, Hannu Mikkola, Didier Oriol, Alessandro Fiorio ja kärkikymmenikköön kaikkien kotimaisten ja yksityisten tiimien ja heidän kannattajiensa riemuksi noussut Sebastian Lindholm. Kaikki kaverit ja äitikin varmaan katsomassa, niin täytyy koittaa ajaa sen verran rauhassa, pysyy tiellä edes, ettei häpäise itteensä kotona. Huomenta Markku, saitko nukuttua hyvin? Kiitos ihan hyvin, että nyt alkaa vasta tää ralli. Eli eilinen oli lähinnä harjoittelua? No sanotaan näin, että se oli 6 pätkää, jotka kantaa tärkeitä, mutta nyt tää niinku ralli ja huomenna tää vie kovenee sitten. Jyväskylässä on vaikea löytää se viimeinen viritys, mikä tarvitaan siihen huippuvauhtiin. Se on ihan henkisistä voimista kiinni ja se ei helposti löydy alussa, mutta yllättävän hyvin se eilen löytyi. Toivottavasti paranee vaan. En mä usko, että me ihan vielä tämän päivän aikana päästään keulille, mutta mä luulen, että huomeniltaan mennessä. Mikä se Arja niin naurattaa? Koska Yleisradiolla on Jyväskylän TV-oikeudet, Yleisradio kieltää TV3 esittämästä ruutulippuohjelmassa tuoretta kuvamateriaalia itse erikoiskokeilta. Näin me näytämme tässä haastattelujen ja stilkuvien lisäksi muun muassa eilistä materiaalia. Toistaiseksi komeimman kaadon näissä kisoissa esittää tässä Argentiinan Jorge Regalde Parkkolan erikoiskokeilla eilen illalla. Ympäriajo menee tyylikkäästi ja näin he jatkavat vielä kilpailua. Tänä aamuna Laajavuoresta starttasi kisaan mukaan 167 autokuntaa. Kisan oli jättänyt kesken jo parikymmentä kilpailijaa. Tänään aamupäivällä rallin reitti suuntautui Juha Kankkusen kotimaisemiin Laukaalle. Meno oli vauhdikasta, mutta yllättävintä oli se, että Ari Vatanen teki hurjat 5 sekunnin pohjat juuri Juhan kotikulmalla. Kankkunen piti silti eilen saavuttamansa ykköspaikan. Espanjan matadori Carlos Sainz oli toisena, mutta rajulla vauhdillaan Vatanen nousi jo aamulla 3. ohi Mikael Erikssonin. Huolloissa riitti säpinää. Carlos Sainz tuulettaa kipeää jalkaansa, kun huoltomiehistö tarkistaa, että kaikki on kunnossa. Markku Alénilla on ongelmia. Meillä on ollut pieni ongelmia jo eilisestä lähtien. Meillä ei ole jarru kerta kaikkiaan. Se on tahdon taistelua, se on tuolla kärjessä ja sen itseluottamuksen löytyminen. Ja sillä Juhan kotipätkällä, jolla voitin häntä 5 sekuntia, niin mä voitin 5 sekuntia häntä sen takia, ettei kehannut lyödä enempää. Niin me ajettiin 23 sekuntia nopeammin kuin viime vuonna ja se on vain 11 kilometriä, niin se on mun vaikea niin itsekään sitä uskoa, että se olisi mahdollista. Mutta kysymys on vaan siitä, että luottaa itsensä ja kyllä se vaan näköjään onnistuu. Myös Lanssian huollossa riitti puuhaa, mutta heti tämän huollon jälkeen tapahtui hurjia. Aamupäivän pisin erikoiskoe 10 Kalliokoski, muodostui ratkaisevaksi puhuttaessa Juha Kankkusen mahdollisuuksista voittaa tämänvuotinen kilpailu. Kaasuvajeri meni poikki ja näin heidän matkansa jatkuu. Kankkunen istuu konehuoneessa ja kartturi ajaa. Aikaa vaan paloi liikaa, reilut 5 minuuttia. Kankkunen oli Pieksämäen tauolla 14. Sainzin kannustajajoukot olivat jo iskukunnossa Myhinpäässä Konnevedellä. Pieksämäen!
Sainzin Toyota lensi kuin unelma, ajolinjat olivat mahtavia, mutta takaa tulee vielä hurjemmin Ari Vatanen. Ari tavoitti Sainzia lähes joka pätkällä ja ero tauolla oli enää 10 sekuntia. Erikoiskoe 14 Toikkalan jälkeen tilanne oli seuraava. Sainz johtaa, Vatanen toisena, Mikael Eriksson kolmantena, Timo Salonen on 4., Kenneth Eriksson 5., Markku Alén 6. ja Hannu Mikkola 7. Ja sitten hetkiseksi suurempinumeroisten kilpailijoiden pariin. Suurajot tunnetaan MM-rallin ja kärkimerkkien taistelukenttänä. Vähemmälle huomiolle jää kaukana huippumerkkien takana lähtevä itäautojen joukko. Euroopan yhdentyminen ja idän myllerrykset ovat tuomassa rajuja muutoksia myös näiden autojen rallikuvioihin. Trabantin rallitouhut ovat loppuneet kokonaan ja Wartburgin kuvioissa puhaltavat uudet tahdit. Tämänvuotisessa Jyskälässä oli mukana jo 4-tahtivarreja. Tsekkiläisen Skoda-tiimin jäsenet pitävät autojaan keski-eurooppalaisina. He eivät hyväksy termiä itäautot, jollaisiksi he kutsuvat japanilaisajokkeja. Neuvostoliiton Lada Samara-joukkueessa ei enää ole eestiläisenemmistöä, vaan eestiläiset ovat mukana omana joukkueena. Vanha kokenut konkari Kalevi Aho lähdössä Skoda-tiimin kuljettajana. Mitä arvelet tuon liukkauden vaikuttava? No se vie ainakin meiltä kovasti tehoa pois tää märkä keli ja liukasta tietysti tulee olemaan. Varsinkin kun ajetaan etuvetoisella autolla, niin se tuppaa puskeen. Kuinka ajattelet tuota tämän päivän sijoituksia? Taisteletko luokasta heti lähdössä? Siitä me lähdetään, että me ajetaan luokkavoitosta. Ja jos siihen tulee sitten ohessa jotain muuta hyvää, niin se me kiitollisuudella vastaanotetaan, mutta se on meidän päätavoite. Niin sanottujen itäautojen tehdasjoukkueissa on perinteisesti ollut myös suomalaiskuljettajia. Tänä vuonna 9. kertaa suurajoihin osallistuva Seppo Virtanen ajaa jo 5. kerran tehdasautoa. Hän onkin saanut lempinimekseen Varre Virtanen. Ladan tehdasjoukkueessa ajaa myös suomalainen samarakuljettaja Reijo Heikkilä. No, tänä vuonna on mennyt Ruuhimäen eli tämän päivän viimeistä edellisen pikataipaleen ja siellä pohjat täräytti Carlos Sainz. Tämä espanjalaiskuljettaja, joka myös johtaa kilpailua. Tässä veikkaillaan kuinka kauan Sainz pysyy pystyssä tällä vauhdilla. Hän ajaa todella rajusti, mutta yhtä rajusti ajaa toinen kuljettaja. Hän on Ari Vatanen. Nyt kun on todella ajettu 17 pikataivalta ja yksi on ajamatta, Vatanen on 15 sekunnin päässä Sainzista. Ruuhimäen hypyissä Vatanen jäi 2 sekuntia Sainzista, vaikka periaatteessa tämän päivän aikana Vatanen on ajanut pohja-aikoja toisensa perään. Selkä tuntuu olevan kunnossa ja Vatanen pystyy täysipainoiseen suoritukseen. Kilpailun kolmantena on tässä vaiheessa Ruotsin Mikael Eriksson, mies, joka voitti viime vuonna täällä. Hän on mielenkiintoinen, että se ilmeisesti ensimmäistä kertaa suurajojen Ja tervetuloa Toikkalaan erikoiskokeille numero 14, pituutta runsaat 9,5 kilometriä ja nopeimman kilpailijan keskinopeus 110 kilometriä tunnissa. Siinä Juha Kankkunen, joka oli tällä pätkällä 3. jääden pohjasta 2 sekuntia. Siinä Espanjan Carlos Sainz ajoi tällä pätkällä jälleen kerran kuinka muuten pohjat, eli oli nopein. Ruotsin Mikael Erikssonin vauhti on vähän hiipunut. Mies jäi pohjista 8 sekuntia, oli 7. Sen sijaan Tuupovaaran Ari Vatanen painaa jatkuvasti täysillä. Vain 2 sekuntia hitaampi kuin Carlos Sainz ja toiseksi nopein tällä Toikkalan erikoiskokeella. Timo Salonen tekee myös tasaisen varmaa työtä. 5 sekuntia pohjista ja 4. Ja Markku Alén sen sijaan jäi 12 sekuntia, oli 10. Ja Ruotsin Kenneth Eriksson jäi pohjista 6 sekuntia, ollen 5. Ja ruuhkat Jyväskylän ympäristön teiloivat paikoin tänään todella mahtavat. Autojonot matelivat välillä 5 kilometrin tuntivauhtia ja ihmiset saivat tosiaan viettää pitkiäkin aikoja autoissaan. Ja myös erikoiskokeilla riitti väkeä. Väkeä oli liikkeellä 1000 määrin, kymmeniä tuhansia. Ja tässä Toikkalan tulokset. Carlos Sainz siis nopein. Ari Vatanen jäi sekunnin
Juha Kankkunen 2, Timo Salonen 5, Kenneth Eriksson 6, Didier Oriol 7, Mikael Eriksson 8, Alessandro Fiorio ja Hannu Mikkola 9 sekuntia kumpikin, ja Markku Aleen oli 10 ja jäi kärjestä 12 sekuntia tällä erikoiskokeilla. EK16 Halttula on vajaat 8 kilometriä pitkä pätkä, jolla parhaat katselupaikat ovat 200-300 metriä ennen maalia. Yleisöä näillä aitiopaikoilla Katajamäen tilan kulmilla olikin mukavasti pienoisessa sateessa. Edellisellä EK:lla Kutemajärvellä Kärki, Sainz, Kankkunen, Eriksson ja Vatanen olivat 4 sekunnin sisällä, ja tässä Juha Kankkunen, joka tämän päivän vielä saa avata latua. Huomenna lähtönumero kasvaa 10 huonommalle puolelle. Jussin vertailuaika muille tänään 4.14 Halttulasta. Carlos Sainz ei joudu enää kyttäilemään Kankkusen aikoja, vaan uhka on toisaalla. Matador ajaa laukalaisen kanssa saman ajan 4.14 ja asema kokonaiskilpailun kärjessä pysyy lujana. Mikael Eriksson tekee ajan 4.15, tulee etapilla 4. ja suomalainen samurai-yleisö näyttää mallia maailmalle. Me suomalaisten olemme kritisoineet etelä-eurooppalaisten katsojien touhua täysin hulluna, mutta näitä kuvia katsellessa tulee toisiin aatoksiin. Ari Vatanen piiskasi mitsunsa Katajamäen mutkaan, valitsee linjat taloudellisesti ja polkee ulos sujuvasti, tekee pohjaajan 4.12, siirtyy siis Halttulassa kärkeen. Timo Salonen tekee edelleen tasaisen varmaa jälkeä, eikä eroa kärkeen taipaleilla ole muutamaa sekuntia enemmän. Mies itse siirtää nuo sekunnit konepellin alle, mene ja tiedä, aika 4.16 ja jaettu 5. sija. Markku Aleen ajaa Salosen kanssa tasoihin, eli 4.16 hänellekin, ja yleisön hölmöily vain jatkuu. Järjestysmiehiä ei muuten näkynyt mailla almeilla. Kenneth Eriksson jää edellisistä suomalaisista sekunnin verran ollen etapin 8. nopein. Hannu Mikkola puolestaan tasaa tilit Kennethin kanssa, hänellekin aika 4.17 ja siis jaettu 8. sija. Sade hieman yltyy ja tässä Alessandro Fiorio. Hän jää Mikkolasta 2 sekuntia ja on pätkällä 10. Didier Oriol kiivaa tasoihin Alenin ja Salonen kanssa ajallaan 4.16. Ja tässä Ari Vatanen, joka oli siis osuuden nopein. Vielä näytteet noista mutkista. Kokonaiskilpailussa Sainz on vielä 13 sekuntia edellä. Ja tässä Halttulan tulokset. Nopein siis Ari Vatanen. Hän oli 2 sekuntia Juha Kankkusta nopeampi, joka kanssa saman ajan teki Carlos Sainz. Mikael Eriksson oli 4. 5. Markku Aleen, Timo Salonen, Didier Oriol samalla ajalla. 8. Kenneth Eriksson jakaen tilan Hannu Mikkolan kanssa ja 10. oli Alessandro Fiorio. Ja rallikansan matka jatkuu kohti seuraavaa EK:ta, joka on Ruuhimäki. Väkeä on liikkeellä todella tuhdisti. Jyväskylän Suuraajot onkin eräs Suomen suurimmista urheilutapahtumista, ellei suurin, ainakin yleisömääriltään. Ja tässä esimakua, mitä tulemaan pitää, nolla-auto siinä hyppää tyylikkäästi.
Ja sieltä tulee Juha Kankkunen, jota tuo hylkäämisuhka ei näytä lannistava. Vauhti on todella rajua, hypyt komeita ja autohallinnassa. Siinä mestarismiehen otteita ja Juha oli tällä erikoiskokeilla toinen, jääden voittajalle vain 1 sekunnin. Ja sieltä tulee Carlos Sainz, Espanjan kiivas kilpailija, joka oli nopein tälläkin erikoiskokeilla. 3.32 on Matadorin Carlos Sainzin aika ja hän tavoittelee todella vakavasti tämänvuotisen kisan voittoa. Ja Ruotsi Mikael Eriksson pitää hyvin yllä naapurin värejä, mahtavia hyppyjä. Eroa Sainziin vain 2 sekuntia ja sijoitus 3. Ja Ruotsin liput heiluivat tietysti katsomossa. Ja Tuupovaran Ari Vatanen hyppää myös tyylikkäästi. Neliveto, nelipyöräohjaus ja auto taipuu tyylikkäästi rauhallisissa luistoissa. Ari oli jaetulla 3. siellä ja 2 sekuntia kärjestä. Ja sieltä tulee Timo Salonen. Timo Löysä Salonen, joka oli teosella autollaan, tekee sen, minkä tehdä voi. 4 sekuntia pohjista ja sija 5. Onko täällä kivaa? 3.37. Mikä on kivaa? Kun ajaa niin kovaa. Kuka ajaa nopein? En niin tiedä. Tiedätkö sä? Joo. Kuka? Kun ne pauksahtaa niin hirveetä kyytiä. Ja ne pitää niin hirveetä ääntä. Ihan kuin kovasti pieräsi. Ja sieltä tulee Markku Alén. Markkukin taistelee kärkisijoista. Eroa 5 sekuntia Carlos Sainziin ja sijoitus tällä vajaan 7 kilometrin erikoiskokeilla 6. Ruotsin Kenneth Eriksson oli puolestaan niin ikään 6, jäi myös 5 sekuntia tällä erikoiskokeilla Carlos Sainzille. Ja paikalla oli kuvaajia runsaasti eri maista totta kai. Ja sieltä tulee sitten jo Hannu Mikkola. Ajaa jaetulle 9. sijalle jääden 6 sekuntia pohjista. Eli 8 autoa on jo 6 sekunnin sisällä, kun tässä kärki painaltaa tätä Ruuhimäen erikoiskoetta. Ja sieltä tulee Italian Alessandro Fiorio. Niin ikään ajaa jaetulle 9. sijalle, eroa kuten Mikkolalla 6 sekuntia kärkeen. En Nuova Zelanda tu no sei venuto. Ja Ranskan Didier Oriol on kenties ollut hieman hienoinen pettymys. Jaetulle 6. sijalle 5 sekuntia pohjista jääneenä. Sebastian Lindholm pitää yksityiskuljettajien lippua korkealla 6 sekuntia pohjista ja jaetulla 9. sijalla. Samoin hyvin ajaa Lasse Lampi 11 sekuntia Sainzista ja sijoitus 12. Ja tässä vielä hidastettuna nopeimman eli kilpailua tällä hetkellä johtavan Carlos Sainzin tyylinäytä tyylikkäästi Toyota hyppää, putoaa 4. tassulleen. Ja näin Carlos Sainzin ajaa siis kohti Ruuhimäen erikoiskoen voittoa. Ja tässä Ruuhimäen tulokset. Carlos Sainz siis nopein, Juha Kankkunen jäi siis sekunnin, Mikael Eriksson ja Ari Vatanen 2 sekuntia, Timo Salonen 4, Markku Alén, Didier Oriol ja Kenneth Eriksson 5 sekuntia ja Alessandro Fiorio ja Hannu Mikkola 6 sekuntia. Erikoiskoe 18, Laajavuori oli päivän viimeinen etappi ja se ajettiin edellisistä vuosista poiketen vastakarvaan eli Killeristä hotelliin. Kutsuvieraille oli rakennettu muutama shikaani lähtösuoralle. Etapilla on pituutta vain 3,5 kilometriä, joten ratkaisevia eroja ei tällä etapilla varmaan synny. Pätkä on kaupunkilaisille kävelymatkan päässä ja yleisöä vuoren rinteillä olikin todella vaikuttavasti. Juha Kankkunen teki jälleen pohjaajan 2:10. Aika porautui seuraavien mieliin. Ja tässä Juha painui jo tuonne metsän siimekseen ennen kuin hän kiipeää tuonne Harjun laelle. Kala hyppy tuossa. Ja matka jatkuu. Ja tässä on liikkeellä Carlos Sainz, kokonaiskilpailun johtaja siis.
Hän kepitti Kankkusen sekunnilla ja siirtyi kärkeen ajalla 2.09. Ja tästä vielä tuo viimeinen suora ennen kuin painutaan tuonne metsään ja sitten näemme kuinka lennokkaasti Carlos Sainz lentää tuossa hyppyrissä. Hyvin paljon autoja hyppää ja Sainz jatkaa matkansa tuonne Laajavuoren huipulle pimeyden jo laskeutuessa maiseman ylle. Mikael Eriksson oli tällä etapilla jälleen yllättävän pirteä. Ruotsalainen valssaa killerin mutkat sujuvasti. Ottaa vauhtia tuonne hyppyriin. Ja painuu metsän siimekseen tasaten pohjaajan Sainzin kanssa. 2.09 siis Erikssonin aika. Ari Vatanen, ex-tuupovaaralainen, nykyisin mahdollisesti tai paremminkin tulevaisuudessa ranskalainen viinitilallinen tai ehkä sittenkin todennäköisimmin maitofarmari. Hän sotkee raviradan hiekkaa hieman hitaammin. Painuu tuonne metsään ja Arin aika maalissa on 2.10. Sainz nipistää eroa Vataseen 1 sekunnin ja johtaa nyt Vatasta 16 sekunnilla. Myös Timo Salonen ajaa kärjen vauhdissa. Alun mutkat menevät sopivan sujuvasti ja sitten kerätään vauhtia tuonne hyppyyn. Ensin vielä tämä kaarre ja sitten vauhtisuora ennen kuin taitetaan tuonne hyppyrille. Salonen tekee ajan 20 ja jakaa sillä 3. sijan. Ja tässä sitten Markku Aleen, joka lähdössä pistää ratastriimerit rullalle ja puristaa itsensä lopussa myös 20 sakkiin. Kenneth Eriksson jää kymppikerholaisista sekunnin verran ja on 8. Ja Hannu Mikkola on jälleen samoissa pienen ruotsalaisen kanssa 2.11 ja eroa kärkeen 2 sekuntia. Erot eivät siis olleet suuret. Saman ajan sai muuten myös Sebastian Lindholm. Alessandro Fiorio saa ajakseen 2.12 ja on 11. Didier Oriol ajaa hänkin kymppikerhoon eli jaetulle 3. sijalle ajallaan 2.10. Pohjat siis jälleen Carlos Sainzille yhdessä Mikael Erikssonin kanssa. Seuraavina sekunnin päässä viisikko Kankkunen, Aleen, Salonen, Vatanen ja Oriol. Jännittävä ja vaihteleva. Carlos Sainz, Espanjan Matadori, johtaa kokonaisajalla 1.37.19, mutta vain 16 sekunnin päässä tulee Suomen Ari Vatanen Mitsubishillään. Mikael Eriksson Uumajasta Ruotsista on 3. 49 sekuntia kärjestä ja Timo Salonen on puolestaan jäänyt minuutti 17 kärjestä, mutta on edelleen hyvin tuossa vauhdissa mukana. Pieni epäonni vastustajille ja Salonen nousee kohisten. 5. Kenneth Eriksson, 6. Markku Aleen uutuus Subarullaan, sitten Hannu Mikkola myöskin mainiosti 7. Didier Oriol 8. Alessandro Fiorio on 9. ja 10. on noussut Sebastian Lindholm. Ja Lindholm on yksityiskuljettajana hienosti tuossa kärkikymmenikössä ja hänen takanaan sitten... Tervetuloa sitten jälleen Jyväskylän Suurajoen tunnelmiin ja Leustun varhaiseen aamuun. Tässä tunnimittaisessa lähetyksessä me seuraamme suurimman osan ajasta Ratinan erikoiskoetta Tampereelta suorassa lähetyksessä, mutta sitä ennen teemme selkoaamun erikoiskokeista ja aloitamme siis Leustusta, Saakosken kylän pikkuraiteelta. Väkeä jo ennen 7:30 oli reitin varrelle kerääntynyt melko lailla ja ensimmäisenä tälle 12 kilometrin 800 metrin pitkälle pätkälle syöksyi kokonaiskilpailua johtava Carlos Sainz, joka päivän ensimmäisellä etapilla Korpiaholla jäi kärjestä sekunnin.
Leustun pohja-aika on viime vuodelta Kankkusen 13.23. Nämä kuvat tulevat reilun 5 kilometrin kohdalta ja Sainz rikkoo hurjalla ajollaan reittiennätyksen 9 sekunnilla, aika siis 13.14. Ari Vatanen on jäänyt Sainzista jatkuvasti muutaman sekunnin erikoiskoetta kohti. Kokonaiskilpailussa eroain ennen Leustua 22 sekuntia. Korpiaholla Vatanen oli 5, 7 sekuntia kärjestä. Nyt Ari on pääsemässä aamun usvassa vauhtiin ja jää loppuajallaan 13.16 Sainzista vain 2 sekuntia. Mikael Eriksson on näytynyt 3. kilpailupäivänä hurjaan vauhtiin. Korpiaholla hän teki lenkin pohjatollen sekunnin Sainzia nopeampi. Ruotsalainenhan on keskittynyt Jyväskylään huolella, jättäen Argentiinan väliin. Miehellä on varmaan mielessä viime kauden voiton uusiminen. Leustussa Eriksson jää Sainzin pohjista kuitenkin 7 sekuntia, aika 13.21 ja sitten on jo Saakosken maisemissa yllättäen Kenneth Eriksson, sillä Timo Salonen ei ehtinyt ajoissa aikatarkastukseen, mutta Timosta lisää myöhemmin. Kenneth Eriksson on kokonaiskilpailussa 5, 1.51 kärjestä. Leustun aika 13.47 oikeuttaa 10. sijaan. Markku Aleen jäi Korpiaholla kärjestä 6 sekuntia ja oli 4. Hänellä on edelleen jarruvaikeuksia Subarussaan ja nyt eroa tulee 21 sekuntia ja sillä Aleen tulee 6. Aleenin aika 13.35. Hannu Mikkola oli Korpiaholla 4, jäi kärjestä 6 sekuntia ja nyt on vauhti suunnilleen samaa luokkaa kärkeen verrattuna. Mikkolan aika 13.37 vie Hannun 8. sijalle. Didier Oriol ja Alessandro Fiorio ovat tässä pitkin kisaa taittaneet taivalta rinta rinnan. Ovat yleensä näillä pätkillä olleet tuossa 10 vaiheilla. Tällä kertaa Oriolin aika 13.36 oikeuttaa 7. sijaan. Korpiaholla Oriol oli 10, joten vauhti on säilynyt entisenlaisena. Parannusta ei ole havaittavissa, mutta ei myöskään heikentymistä. Todellakin erittäin tasaisesti Didier Oriol on ajanut tämänvuotisessa kisassa. Ja yhtä lailla tarkkaa jälkeä on tehnyt Alessandro Fiorio. Tällä kertaa Fiorion aika 13.48 ja sillä heltiää 11. sija. Ja tuossa aamun ensimmäisellä etapilla Korpiaholla Fiorio oli jaetulla 10. sijalla. Ja näin lanssia kiipee tuonne utuiseen maisemaan ja valmistautuu koviin hyppyihin tuolla metsän siimeksessä. Ja sitten tulee kuviin Sebastian Lindholm, ensimmäinen ei-tehdaskuljettaja tässä välähdyksessämme. Lindholmin aika 13.50 tällä pätkällä ja sillä heltiää 12. sija. Ja näin Basti päästelee tätä peltoaukeamaa tuota metsän reunaa kohti. Ja sitten Lasse Lampi, joka on parantanut otteitaan jatkuvasti. Ja nyt tulee sitten todellinen pommi, aika 13.32 ja Mitsu on jaetulla 4. sijalla tällä Leustun osuudella. Ja tuohan on melkoinen temppu, sillä mukana tässä vaiheessa kilpailussa on melkoinen joukko ammattikuljettajia, tehdasajajia, joilla kalusto ja huolto sekä rengaspuoli on varmaan paremmissa kantimissa kuin Lasse Lammella.
Mikael Sundströmin aika leustulla 13.57 ja sillä 13 sija. Sundström on valitellut, tai itse asiassa Sundström hän ei ole valitellut, hän on vain todennut, että autossa ei tehoja ole aivan riittävästi tämänvuotiseen kisaan. Sitä ei saatu aivan viimeiseen iskuun ennen suurajoja, joten nämä ajat ja sijoitukset ovat varsin odotettuja miehen omasta mielestä. Ja sitten Juha Kankkunen. Yritystä ainakin on. Laukaamies vääntää rattia siellä. Kädet tuskin mahtuvat tuonne ohjaamoon. Siitä huolimatta loppuaika etapilla 13.38 jää Juhan viimevuotisesta pohjistakin 6 sekuntia ja tällä tulee 9. sija ja kokonaiskilpailussa Juha on tällä hetkellä 12. Hän on jäänyt kärjestä hieman jatkuvasti ja tällä hetkellä eroa tuonne kärkeen on 6 minuuttia 19 sekuntia. Ja sitten vihdoin Timo Salonen saapuu paikalle ja tuleekin vauhdikkaasti. Hän on ensin ottanut aikatarkastusasemalla 20 virhepistettä myöhästyttyään lähdöstä ja syykin oli selvä. Salosen Mazdaan vaihdettiin keskitasauspyörästö vaihdelaatikkoon ja tässä tilanne tai tässä tulokset leustulta. Sainz teki pohjat, Vatanen, Eriksson, Salonen, Lampi, Aleen, Oriol, Mikkola, Kankkunen ja Eriksson. Siinä järjestys, kun jos siirrymme Konivuoren maisemiin ja kyseessähän on Suurajoen pisin erikoiskoe. Mitta on hieman yli 32 kilometriä ja maisemat ovat mahtavat, puusto jykevää ja monta vaaraa vaanii matkan varrella. Kyseessä on todella eräs Suurajoen vaativimmista etapeista. Me olimme noin 4 kilometrin vaiheilla ja odotimme kärkeä paikalle ja sieltähän Carlos Sainz saapuu numerolla 4 ja hiekka vain pöllyää. Sainz kaasutteli jälleen osuuden pohjia tavoitellen ja Matadorin aika 18.20 rikkoo Kankkusen vuoden vanhan ennätyksen 12 sekunnilla. Hassissa etapilla, joka edelsi tätä Konivuorta, Sainz oli 3, jäi silloin kärjestä 2 sekuntia. Ja perässä tulee Ari Vatanen. Hän ajoi tiukasti takaa Sainzin väliaikoja. Tässä vaiheessa hän on mukavasti vielä Sainzin väliajossa mukana. Tulee mutkaan, ajaa sen rauhallisesti enempää repimättä ja jää Sainzista sekunnin päähän. Mikael Eriksson teki pohjat Hassissa ja hänhän sai Konivuoressa viime vuonna voiton itse asiassa hieman lahjaksi. Nyt alku menee mukavasti, mutta ennen loppua ruotsalainen kaataa autonsa ja kävelee erikoiskokeelta pois, ollen kisasta ulkona. Pahempia kolhuja tuossa kaadossa ei tapahtunut. Ja sitten kuvissa Kenneth Eriksson. Hän oli Hassin erikoiskokeella 8. Ja tekee Konivuorella ajan 18.40 ja se riittää 6. sijaan. Markku Aleen puristi Hassissa 5. ja Konivuorella tulee 10. sija ajalla 19.01 ja Subarussa edelleen vakavia jarruongelmia. Aivan pois nuo jarrut eivät ole, mutta kilpaa jo mielessä. Ne eivät ole varustettu sellaisella teholla, että niillä todella kovaa voisi ajaa. Ja sitten Hannu Mikkola Mazdan kanssa tulee tässä vaiheessa vielä mukavasti. Myöhemmin kuitenkin tällä pätkällä Hannu Mikkolan kisa jää kesken, moottori rikkoontuu, öljyt valuvat ulos ja Mikkola on siis kisasta ulkona. Ja sitten jälleen pikkuinen lanssiakimara ensin siis Didier Oriol. Hän tekee ajan 18.48 ja on sillä 7. Ja seuraavana kuviin tulee sitten Alessandro Fiorio ja hänen aikansa hieman heikompi kuin Oriolilla 18.54 ja sillä 8. sija. Tasaista työtä molemmilta ja tässä voidaankin sitten vertailla tämän toisen lanssian menoa tällä Konivuoren erikoiskokeen
alkutaipaleella. Kaksi kärkinimeä ammattikuljettajaa joutui siis keskeyttämään tällä etapilla ja niinpä kuvamme Sebastian Lindholm kiilaakin itsensä 10 joukkoon. Hän on 9. ajalla 18.55. Ja sitten tulee Lasse Lampi ja hän tulee jälleen vauhdilla, tekee jälleen ihmeitä. Täällä Konivuoressa hän ajaa jälleen 5. kovassa tehdaskuskiseurassa. Aika 18.39 kestää vertailun kansainvälisessä seurassa. Mikael Sundströmiltä myös tuollainen varma vakiosuoritus. Aika 19.10 vie miehen 11. sijalle. Juha Kankkunen on melko pahasti jo kärjestä jäänyt, mutta yritystä miehellä silti riittää. Konivuorella 18.25 ja sillä 4. sija. Ja sitten kuvin on saapumassa Timo Salonen, joka on saanut vaihteistonsa kuntoon. Aika 18.22 ja sillä 3. sija. Ja tässä tämän vuoden Konivuoren tulokset. Carlos Sainz voitti 18.20 uusi etappiennätys. Vatanen jäi sekunnin, Salonen 2. Seuraavina Kankkunen, Lampi, Eriksson, Oriol, Fiorio, Lindholm ja Alén. Ja nyt olemme siirtyneet erikoiskokeille numero 24 Sahalahteen. Kokeilla pituutta lähes 18 kilometriä ja viime vuoden nopein Carlos Sainz aika 9.17. Ja sieltä Matador Carlos Sainz sitten jo kurvailee. Tänään ei ollut Carlosen päivä, hän ei ollut tänään nopein. Hän oli tänään toinen, jäi nopeammalle kilpailijalle 3 sekuntia, mutta hyvin istuu auto Carlosin käsissä ja vauhtia riittää. Ja sieltä tulee päivän nopein Ari Vatanen. Hän ajoi uuden pätkäennätyksen 9.11, löi 6 sekunnilla Sainzin viimevuotisen voittoajan. Oli tänään todella mahtavalla menopäällä ja Ari taistelee tiukasti voitosta Carlos Sainzin kanssa nyt kun rallin toista puoliskoa vennään. Mitään ei ole vielä ratkaistu. Ja sieltä tulee Kenneth Eriksson. Hän jäi 8 sekuntia Sainzista, oli 3. tällä pätkällä. Ja tyylikkäästi myös ruotsalaiskuljettaja tuota ajokkiaan luotsaa. Myös kärkipään kuljettaja ilman muuta. Kuten myös Markku Alén, jonka kiristämistä tässä on odoteltu pikkuhiljaa tämän päivän mittaan, mutta näyttää siltä, että Markun autossa ei aivan ruuti riitä. Markulla on ollut jarruongelmia ja se on hidastanut miehen vauhtia. Siitä huolimatta tänään 3. 8 sekuntia kärjestä, kuten Kenneth Erikssonkin. Kuka voi tänään? Kyllä se taitaa olla toi Carlos. Matador. Onko se komea mies? Ei. En mä tiedä. Ei se nyt kovin komea. Suomalaiset on paljon komeampia. Niin kuin minä. Niin. Ja siinä Ranskan Didier Oriol, hän jäi pohjista 12 sekuntia, oli tänään 5. Ja yksi varma 10 joukkoon sijoittuja, mikäli auto sitten kestää loppuun asti. Tämä Sahalahti on muuten yksi nopeimpia erikoiskokeita voistajan, eli Vatasen keskinopeus oli runsaat 117 kilometriä tunnissa. Ja siellä tulee Italian Alessandro Fiorio. Hän oli tänään 6, jäi Sainzista 15 sekuntia. Mutta hyvin tuntuu auto pysyvän Alessandronkin hyppysissä. Ja jälleen suomalaisväriä Sebastian Lindholm jäi pohjista 23 sekuntia. Oli tänään täällä Sahalahdessa 9. Ja pitää hyvin yllä suomalaiskuljettajien mainetta ja taistelee tehdastalleja vastaan todella tyylikkäästi. Kuten myös Lasse Lampi, hän jäi 22 sekuntia poista, oli tänään 8. Ja hyvin siinä taipuu Lassenkin auto. Kärki on mennyt. Kyllä. Mistä näin on käynyt? Oliko ruuhkaa paljon? Oli aika paljon ruuhkaa. No kauankaan ei ole katsomassa, vaikka kärki on mennyt. No, katsotaan tässä puoleen väliin, ketä sieltä tulee. Entä seuraavaksi?
Se ei me enää jatketa, kyllä se riittää tähän. Ja sitten Mikael Sundström, hän jäi pohjista 20 sekuntia, oli tänään 7. Ja tyylikkäästi kurvailee Mikkokin täällä Sahalahden tiukissa mutkissa. Ja sitten tulee epäonninen soturi Juha Kankkunen, joka myös ajaa hyvin. Hän oli tänään 3, jäi 5 sekuntia Sainzista ja pyrkii tavoittamaan rajusti kärkeä, vaikka Juhan voittomahdollisuudet käytännössä ovat jo menneet. Ja toinen epäonninen soturi Timo Salonen, joka sai ajan 10.03, jäi kärjestä lähes minuutti. Minusta vauhti oli riittävä, mutta tämä oli kokemuksena aikamoinen. Mielestäni vasta tämän jälkeen oikein osaa arvostaa sitä työtä, jota kuljettaja tekee, kun saatoin seurata tästä vierestä Merikulperin työskentelyä, niin ihailen niitä, jotka tämänkin ajon aikana useamman erikoiskokeen näissä olosuhteissa ajavat. Tässä on julkisuudessa viime aikoina vähän kritisoitu rallia ja puhuttu siitä, että onko ralli edes tarpeellista. Minkälaisen käsityksen te olette nyt saanut tässä tämän lyhyen tutustumisen aikana? No, olen aina arvostanut huippu-urheilua ja tämä on yksi muoto sitä. Ilman lahjakkaita urheilijoita ei tämäkään laji menestyisi. Ja ainakin minä arvostan sitä tapaa, jolla Suomea on ajettu viime vuosikymmeninä maailmankartalla. Kiitoksia ja hyvää matkaa. Kiitos. Väkeä oli päivän erikoiskokeilla runsaasti, kuten myös täällä Sahalahdessa, ja tässä tulokset. Ari Vatanen siis nopein, Carlos Sainz kaasutteli toiseksi, Juha Kankkunen oli 3, Markku Alén ja Kenneth Eriksson jakoivat 4. sijan. 6. oli Didier Oriol, 7. Alessandro Fiorio, 8. Mikael Sundström, 9. Lasse Lampi ja 10. Timo Salonen. Ja 24 erikoiskokeen jälkeen on tilanne tällä hetkellä, että Carlos Sainz siis johtaa, Ari Vatanen on 38 sekunnin päässä, Kenneth Eriksson jo yli 3 minuuttia jääneenä, samoin Markku Alén. Oriol on jäänyt jo yli 4 minuuttia, Alessandro Fiorio 5, Sebastian Lindholm yli 6, Juha Kankkunen samoin 6,5 minuuttia, Lasse Lampi on niin ikään yli 6,5 minuuttia jäljessä ja Timo Salosen ero kärkeen lähentelee jo 7 minuuttia. Hyvää iltapäivää, hyvät Televisio 2 katselijat ja tervetuloa Tampereelle Ratinan maisemiin. Vaikka äkkiä tästä kuvasta voisi päätellä, että olemme Monte Carlon rantaboulevardilla. Veneitä ja huvipursia on sen verran runsaasti tuossa Pyhäjärvessä. Ja näin sitten tästä kuvaa teille, hyvät ystävät, alueesta, jossa ajamme. Eli on kyseessä Tampereen kaupunkierikoiskoe aivan kaupungin sydämessä Ratinassa. Ratinan Suvannon ja Ratinan stadionin ympärillä sekä tuossa Ratinan silloilla, jonka yli ja ali ajetaan pariinkin eri kertaan tämän erikoiskoe 28 aikana, joka tässä on piakkoin alkamassa. Tämä erikoiskoe on valtaosin asfalttipintainen, katuverkolle vedetty. Sieltä löytyy myöskin pieniä soraosuuksia ja se on pituudeltaan 2,6 kilometriä pitkä. Ja tämä on ensimmäinen kerta muistini mukaan, kun tällä pätkällä suurajoissa ja ylipäätään rallissa ajetaan. Ja Markku Alénin kommentit, jotka sain tähän ihan kirjallisena, ovat tästä rallin erikoiskokeesta seuraavat. Kaupunkikatsojille tarkoitettu erikoiskoe, joka antaa lauantai-kävelijälle käsityksen siitä, millaista ralli saattaisi olla. Näillä pätkillä on suuret virhemahdollisuudet, jotka kivireunoineen kaikkineen voivat rikkoa huolimattoman kuskin kalustoa. Ja näin Markku Alén luonnehtii tätä erikoiskoetta ja toteaa samalla myöskin, että on hienointa, että ralli on saanut tulla ihan Tampereen keskustaan ja Markku kiittelee tässä tiedotteessaan kaikkia asiaan myötämielisesti vaikuttaneita. Näin siis Markku Alén tästä erikoiskokeesta 28 ja rallin MM-pisteet, mutta sitä ennen kuitenkin tilanne 27 erikoiskokeen jälkeen, eli tauolta. Tätä
erikoiskoetta edeltää tauko. Carlos Sainz johtaa yleiskilpailua. Ari Vatanen 45 sekuntia jääneenä toisena. Arilla oli muun muassa pyörähtämisiä ja muita tuolla matkan varrella, eli spinnauksia vaakatasossa, ei suinkaan katon kautta ympäri. Ja näin tuo 16 sekunnin ero, joka oli aamulla vielä Jyväskylässä, on kasvanut noin 30 sekuntia. Kenneth Eriksson, ruotsalaiskuljettaja, on siinä toisena. Hän on jäänyt jo sitten 3,5 minuuttia Sainzille. Ja Markku Alén on noussut hienosti neljänneksi. Ja uskokaa tai älkää, viime yönä Markku Alénin Subaru-tiimin huoltoauto varastettiin. Peräti 1,6 promillen humalassa ollut huoltoautoon ihastunut automies otti sen luvatta käyttöönsä, mutta auto löydettiin tiimin ja kaikkien muidenkin suureksi helpotukseksi ehjänä ja palautettiin oikealle omistajalle ja oikeaan käyttöön. Eli Alénilla näitä vaiheita tässä on riittänyt. Sitten Fiorio, Kankkunen, Salonen, Sebastian Lindholm ja Lasse Lampi uusina suomalaiskuskeina kympinsakissa ja Didier Oriol 10. Siinä 10 kärki tällä hetkellä ja sitten voimme todeta vielä ennen tässä kilpailun 28 erikoiskokeen alkua maailmanmestaruustilanne ja Carlos Sainz johtaa 95 pisteellä. Sitten Didier Oriol toisena, Massimo Piassi on kolmantena, Juha Kankkunen neljäntenä, viidentenä Mikael Eriksson, kuudentena Björn Valdegård, Dario Serrato on seitsemäntenä, kun kuvassa Konsta Kärhä ajaa nolla-autoa Paris-Dakarin kävijän Jukka Jalosen Toyotalla, jonka Jalonen on vanhalle kunnon Konsta Kärhälle, rallien monivuotiselle, monikymmenvuotiselle valvojalle ystävällisesti luovuttanut käyttöön ja näin me voimme sitten tässä samalla Konstan esittelemänä nähdä, kuinka tämä reitti täällä Ratinassa kiertelee. Ja me jäimme tässä MM-tilanteessa samalla kun Kärhä tuossa ajaa siihen, että Italian Dario Serrato on seitsemäntenä, 8. Bruno Sabi, 9. Ingvar Carlsson ja Ranskan François Satriot on 10. Ja tässä sitten Konsta Kärhän vauhtia edelleen. Erittäin kauniita ovat nämä maisemat, missä tämä erikoiskoe kiertelee. Vesibussit ovat täyteen lastattu rallista kiinnostunutta yleisöä ja monet pienveneet, isommat ja pienemmät tuossa kiertelevät myöskin Suvannossa. Ja tässä jatkaa Pertti Kärhä nolla-autollaan reittiesittelyä ja meidän kameroittemme kuvakulmia. Ja